Hello, hello. Se oli minä, Malskasi 2, kuten niin kun Rekan kilvistäkin voisi päätellä. Nyt on aika custom, this shit is custom, yo. Ja Eurotrack Simulator 2. Jee! Mulla oli semmoinen huikaseva idea, että kun mua ei tänään niin kun oikein niin kun millään tapaa huvittanut toi Stardewin maanviljely, niin ajattelin, että voitaisiin ajaa tuommoinen niin kuin kohtalaisen eeppinen long hauli. Ja pitää vaikka taas niin kuin jonkinlaisena vlogeiksi, kun ne näitä nyt kutsuu, ei aavistustakaan. No, mutta katsotaan mitä syntyy. Et, mä kattelin, että tuossa oli tuommoinen niin kuin aika eeppinen siirtymä jostain tuolta Berliinistä aina tuonne Palermoon asti. Tuossa on niin kuin juttu jonkun aikaa kiskaseen. Tämä ei varmaankaan ole mikään maailman lyhyin keikka. Sehän nyt olisi ollut myös senkin sellainen rapakon ylityskin. No, ei se minkään. Hei, suits me. Ja ihan tällainen niin kuin perinteiseen juhannuksen, tai suomalaiseen juhannukseen sopii, että olen saattanut tässä alkuillan aikana pari kaljaa ottaa, ja minulla on tässä vieressä tälläkin auki pullo. Olettaisin, että italialaista, mikä sopii teemaan, valkoviiniä. Tällä mennään. Katsotaan, mitä tässä tulee. Jos päästään niin kuin hirveän vähällä kolhulla perillä asti, niin se olisi niin kuin aika huikea suoritus. Mutta begin delivery. Ja edelleenkin tilanne on se, että mulla on ihan niin kuin ratti ja polkimet, mutta mä oon niin helkkarilaiska, että niin kuin mä en ole saanut niitä viritetty vielä millään tavalla. Käppäri auki. Noin. Ush. Se helvetti, kun mulla jää niinku lause kesken monesta kohtaa. elikkä siis mulla on ratti ja polkimet olemassa, mutta mä oon tällä hetkellä vielä sen verran laiska, että mä en niinku millään eikä virittää niitä toimimaan. Toimimaan vaan niinku paikalleen. Mennään nyt vielä toistaiseksi tällä ihan niinku näppisen hiirimeiningillä. Mun mielestä tämä peli on ihan jopa ok niin kun, pelata näillä. No kato, helvetti mitä seilaamista. Niin kun on kasuaali. Ensimmäinen suora tie ja vilkku päällä ja vähän seilaa miten sattuu. Tästä tulee kuulkaa huikea setti. No joo. Josko tuo valo nyt vaikka kehtäis vaihtuu, niin hetkinen. Siinä oli mun lyhdyt. Mulla oli äsken vielä niin kuin vallot pois päältä. Well then. No joo. Tämmöistä peruspedelyhän tää on aina. Pitäisikö vähän ottaa jarrua? Noin. Ja mä oon joskus tuolla niin kuin ihan oman mukavuuden takia tässä pelissä ottanut tää pois päältä noi niin kuin ylinopeussakot on tommoset, koska älkää nyt opettako isänä ja no en kenenkään isälle, mutta tiedätte mitä mä tarkoitan. Myöskin se, että peli joutuu vähän paremmin, kun ei tarvitse kärsiä koko ajan ylinopeussakoista. Kolaroonissa muistaakseni tulee edelleenkin kyllä ihan penalttia. Itse asiassa voitaisiin kyllä varmaan tuossa tarkistaa kyllä ihan tuota pikaa, ettei nyt ihan tule läpi ja puhuttuu päähän, ettei niin kuin ihan järjettömällä easy-modella mene. Mutta joka tapauksessa mun mielestä tämä peli niin kuin parhaimmillaan ihan tämmöisenä nollailusimulaattorina. Mun mielestä vaan kiva ajaa ja semmoinen niin kuin turha inhorealismi, niin mä en tarvii sitä mun pelissä. Pysähdyppä siihen, otan vähän takapakkia ja yritän saada se auto vaikka osumaan siihen. Kato helkkari, sehän menee kuin telkkä pönttöön. Hop, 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 teep. Mainiota ja nyt meillä on lasti kyydissä. Ja sit alkaa tuommoinen 2300 kilometriä. Ei tässä minkään turvavyöt kiinni pojat. Ja nyt lähdetään kuulkaa ajelulle. Ja mä kelailin homma silleen, että tässä voisi niinku kaiken maailman tämmöstä niinku turhaa diibadaabaa ja muuta tämmöstä niinku State of the Nation -kanavan tilasta ulinaa ylläpitää. Ja mitä nyt ikinä kielen päälle tulee milloinkin, että Juman kautta! Kyllä nyt on taas niinkun isoveli valvoja punaiset päälle saman tien, kun pääsee mikä tää on liikennevaloihin.
perhana teidän kanssa. Näin panna vaikka läpällä vilkkukin päälle vielä tuosta. Ja tota, tosiaan, koska mä pelaan niin näppisen hiirisysteemillä, niin mä käytän aika vahvasti tätä niin automaattivaihteistoa. Ja tota, ei helkkari tästä tule niin yhtään mitään, jos pitäisi tota, manuaalivaihteella viispaata. Tota, mulla on tota, tossa... Mikä toi on? Ratilla ja polkimilla. Niillä mä käytän tommoista niin kuin puoliautomaattista, että tota... Eipä tuolla tatilla heitellä niin kuin vaihde ylös, vaihde alas. Ja se on mun mielestä ollut niin kuin ihan oiva, koska mulla hän ei luonnollisestikaan ole mitään 18-portaista vaihdelaatikkoa tuossa mun ratissa ja polkimisessa, että se on vaan se normaali... Tota, mikä henkilöautossakin on, noin... Muistaakseni se oli about semmonen. No joo. Se on muista paljon parempi kuin vaan niin kuin heittelee niin kuin ylös alas, niin se on kivempi. Ja mä tota... Näen, että mun pitäisi oikeastaan olla tuolla viereisellä kaistalla. Kokeillaan sellaista. Ja tota, kaikki tiemme nyt ollaan sellainen... Vittu. Sellainen laiton kaistanvaihto oli se. Vau. Wow. Ja tää menee niinku saman tien niinku aivan reisille. No tota, hei. This is how I roll. Ja odotteeko kukaan ihan rehellisestikään niinku mitään muuta? No joo. Mut tosiaan tota, sitä kun mä mainitsin äsken, että semmoista niinku kevyttä niinku keskustelua siitä, että mitä kanavalla tapahtuu ja tontollaista ja tota... Tälläkään tilanne niin kuin lähinnä se, että mulla on niin kuin laahaa tuotanto ihan törkeästi aikataulun perässä. Se johtuu aika pitkälti siitä, tota, että jos pari vuotta sitten, kun mulla oli putkiremontti, niin nyt se on mun vanhemmilla. Ja arvatkaa, missä ne viettää päivisen aikaansa. Mm-hmm. Ja ei siinä silleen, etteikö mä vois niin kuin nauhoittaa silloin, kun vanhemmat olisi paikalla täällä. Mutta kun se on se, että jos täällä taloudessa on niin kuin ketään muuta paikalla kuin allekirjoittanut itse, niin sehän tarkoittaa juuri sitä, että ainoastaan niin kuin toteen niiden kanssa että niin kuin sopimuksen, että okei, nyt mä tarvin niin kuin, 2-3 tuntia sellaista niin kuin ihan täyttä hiljaisuutta teidän puolelta, että nyt turvatukkoon meitsi pelaaja selostaa. Ja sen jälkeen 5 minuutin välein joku tulee nykimään hihasta, että hei, miten tää yksi juttu, ja hei, sori, jos mä häiritsen, niin sori, mutta mun on ihan pakko nyt häiritetä tässä kohtaa, ja niin. Et siitä ei vaan niin ihan rehellistu yhtään mitään. Mä tiedän, että mä ajan muuten aika törkeitä ylinopeutta, mutta tämä totean tässä vaiheessa, että se on niin kuin mittarivirheen puolella, ja... Koska... No, siis koska... Mun mielestä tämä niin joutuu vähän paremmin. Ei tässä nyt silleen niin suorasti mikään kiire on, mutta mun mielestä oli 80 köröttely niin näin esimerkiksi. Niin tää on niin ihan hirveätä mummokyytiä. Että onks pakko, jos ei haluu, jos peli tarjoaa ominaisuuden siihen, että vois niin vähän ajaa kovempaa. No joo. Mutta tota, hei, tässä tää niin homma lähtee hirveän pyörimään ja... Toivon mukaan mä keksin jotain järkevää jutusatava tästä niin edes joskus aikaa. Ja jos en keksin leikkausmagiaa pikkusen kehiin, niin tota, joo. Ja tota, itse asiassa mä en muuten katson yhtä, että mitä meillä on muuten kuormana. Näekö mä sen tosta jostain? Varmaankin F6 kertoo, että mulla on karkona öljyä. Roido. No, kyllä se kieltämättä aika kaukaa pitää nyt näin mä kuljettaa tonne... Palermoon asti. Mut toisaalta, hei, mikäpä minä olen näitä markkinavoimia yliajamaan, että tota, tällä mennään. Ja muita juttuja, mitä mulla ei ole tällä hetkellä tässä pelissä päällä, niin on toi, että kuski rupeaa nukuttaa, koska ihan niin kun oikeatakin kuski alkaa nukuttaa paikotellen, niin minusta on pelissä sellainen niin kun nukkumassa käyti on niin kun maailman turhinta paskaa, niin en pidä sitä päällä. Ja... Joo. Ja tota... Yritän mahdollisimman rauhallisesti tässä saada ajeltua tää kuorma perille. Ja tota... Niin. Minunkin jännittää vähän, että kuinka tässä tätä juttua juonnettuu, koska siis onhan tää niinku aika pitkään tämmöstä niinku moottoritie on kuuma ja hei baby... Pitäisi mennä, koska se tie on jollain tasolla normaalia ilmatilaa lämpimämpi. En mä tiedä, antakaa nyt vähän anteeksi.
No joo. Mitäs tolleen niinku noin muuta? Tossahan toi, panna vähän kaasua, niin toi, mikä toi oli? Little Nightmares tuli viimekin koluttua loppuun asti, mikä oli se niin hitto viimekin, ja olihan muuten raivostuttava se viimeinen DLC-pätkä. Ja tota, jos se niinku tolle samalla tiellä jatkaa, niin tota, melkein toivoisin, että jättäisivät jutun siihen, tai keksisivät niinku jotain vähän niinku virkeämpää siihen touhuun, koska se, että siihen niinku laittaa sellaista niinku ihan hemmetin tiukkaa hevonkakkelia, niin se ei niinku oikein allekirjoittaneelle toimi. mitäs on muuta? Noin niinku pelirintamalta muuten, niin onko edes niinku hieman tullut hakattua Warframea tässä viime aikoina? Tuossa tota, joku oikeastaan tota, siinä meni toi mulla niinku 1000 pelituntia rikki, mikä tuntuu itsestä ihan hemmetin älyttömältä, koska eihän varmasti ole pelannut niin paljon, mutta ihan varmasti olen. Ja pääsin myös niinku maximi rankille siinä pelissä, mikä tarkoittaa sitä, että jei, oi kalalle, elämätön suturi tässä sitä ollaan. Oh no. Tässä kun mun välillä katsoin tätä ihan minikarttaakin tossa ja hemmetin, kun mulla on taas joku undulaatti kurkussa, että tuntuu, että vähän väliin pitäisi rykiä ja tuntuu siitä, että niin kun on ihan himmeä semmoinen niin nenääni. No, editoidessa mä sen huomaan ja sit totean, että eihän tätä voi käyttää yhtään mihinkään, tossa ei tule muuta kuin sanomista. Oh no. No joo. Kesäflunssa paras flunssa. Ja mikä paras niin kun aika lusia flunssaa kun juhannus. Toki tässä nyt ollaan kyllä niin kun, vähän jo junnuntain juhannuksen ohi, että et on vähän niin kun viimeistä räppiä ja sitten näin poispäin, mutta tota, siinä se tulee samalla lusittua. Niin, Warframeista toiseen. Ja tota, mulla on tossa niin kun, parikin peliä silleen, niin kun, mitä mä oon ajatellut jo niin hemmetin pitkään pelaalla silleen videolle. Mikähän helkkari sen yhden pelin nimi oli? Se oli tota, tommonen, olisiko se niin kun, keskeväri niin kun, ollut toista maailmansotaa tavallaan. Ja siis koko idea on se, että se päähahmo pystyy vähän aikaa niin kun, matkustaa ajassa ja siinä on niin kun, hirveitä zombiörkkelöitä ja muuta vastaavaa roskaa. Mä en kuollaksenikaan muista, mikä se pelin nimi on, mutta se on mulla tuossa Steamissa kyllä täkättynä silleen, että se olisi niin kuin jossain kohtaa maailmaa. Se mä oon silleen, niin kuin, olisinko karkeasti puolisen tuntia ehkä joskus maailmassa pelannut, että en kuollaksenikaan silleen muista, että tota, miten se homma menee siinä. Ja toisaalta myöskin se ensimmäinen puoli tuntia, niin sehän meni niin kuin, silleen ihan hutiloiden. Mutta tota, joo, se vaikutti sillä aika jännältä, että se oli niin kuin aavistuksen sellainen vähän, jos puhutaan Portal 2 osastolta, ja, mutta ei niinkään niin kuin, olisi ikään tommoseen niin kuin palikkaputselaakin, mutta se idea oli aika pitkälti kuitenkin enempi sen niin kuin räiskinnässä, ja ajoittain tulee tämmöisiä juttuja, että sun pitää joku ovi saada avattua, että hilaat itseäsi vähän niin kuin ajas ees taaksepäin, ja sit sä laitat joku palikan oikeaan paikkaan, käännät aikaa vähän taaksepäin, ja sit se vähän niin kuin epäruostuu ja pullistuu ja puskee sen oven auki ja näin poispäin. Ja tota, sillä pelillä oli nimi. Mä oon aika vakuuttunut siitä, mutta mä en tosiaankaan kuollaksenikaan muista sitä. Ja tota, siellä on joku tilanne. No hyvä, se ei enää mä vaikuta meidän toimintaan. Siellä on kato, joku ylinopeudesta käräytetty. Kyllä minuukin harmittaisi, jos mulla olisi ylinopeussakot päällä. Niin. No joo. Mutta on tässä jo niin ensimmäisessä 200 kilometriä hyvin posteltu, niin tota, elikkä ensimmäiseen 200 kilometriin meni noin vartti. Ja niitä 200 kilometriä se on vielä 10 jäljellä, elikkä se on 10 varttia. Oh no, tässä muuten menee aika helkkarin pitkä tovi. No joo. Ensin kenkään. Tota, voisin oikeastaan tässä ehkä tehdä semmosen peliliikkeen, että mä tuon mun Steamin heitän tuohon mun kakkosnäytölle. Ja siitä mä voisin lunttaa kaikkia pelejä, mitkä mua tässä niinku ideana jos ennemmin tai myöhemmin suorittaa.
niin tota, voisin ehkä niinku jopa muistaakin niiden nimejä. Aatelkaa. Ja tota, pensaakin meillä on, että sen ihan heti tarvii pitää taukoa. Mutta tota, hei, koska mä voin pitää tauon, niin mä voisin laittaa sen Steamiin tuohon kakkosnäytölle, niin mä teen niin. Hetkinen. No niin, no sehän meni ihan helvetin huikeasti. Tota, aina kun mä alt-tabitin, niin tämän pelin ikkuna täytyi silleen niin just sen taktisen osuuden tota, mun näytöstä, minkä alla mun Steam-klientti oli. Ja luonnollisestikaan sen läpi ei päässyt klikkaamaan millään tavalla. Et tota, mitä rehellistä paskaa. No, mutta tämmöstähän tää joskus näitä hemmetin tekniikan kanssa. No joo, mun jota kaikki. Hei, nyt mulla on mun Steam, tossa mun kakkosnäytöllä. Mainiota. Ja tota, mä pystyn siitä vähän välillä lunttaamaan noita, että niinku, mitä kaikkea pelejä mä oon niinku sen ajatellut, että mitä voisi tässä niinku ennemmin tai myöhemmin ehkä pystyy huvikseensa suorittamaan vaikka videoviihteeksi internetsiin. Madness. Joo. Tuossa on niinku parikin sellaista niinku, aika niinku, pitäisikö sanoa niinku ongoing projects, eli tuossahan on edelleenkin muun muassa toi hitto, mä vasta äsken näin sen, mä muistin sen nimekin. Ei voi karkkaa näin nopeasti mielestä. Golf with your friends. Sehän tosiaan on tota, tuolla niinku Honkasen kanssa vähän tolleen kiistakappulana, että niin paljon kuin mä haluaisinkin sitä jatkaa, niin se mies kovasti kitisee, että hän ei halua pelaa sitä enää. God damn it, meillä oli hyvä kisa menossa, älä nyt mies luovuta tossa kohtaa. Et siitä voi vielä nousta, sitä on paljon enemmän näitä uusia karttoja ja niin poispäin. Tota, se olisi ihan kiva silleen saattaa joskus loppuun sekin setti. Ja tota, ja tolle mikä yksi on, mitä mä huomasin itsekin tässä joku aika sitten, niin tota toi Walking Dead, toi se mikä ikinä kausi mulla nyt olikaan siinä vähän vaiheessa. Niin tota, sehän tosiaan jäi vaiheessa vähän sen takia, että niin kun Windows 10 päivitys tämän tämmöset, niin yhtäkkiä se tämä mun nauhoitussysteemi niin tuotti ihan käsittämätöntä diasota sen kanssa. Et se oli niinku ihan kauheita diasota pelatessa. Se oli ihan kauheita diasota sit sinne niinku lopullisella videollakin. Et siinä ei niinku, se ei niinku oikeasti pystynyt julkaisemaan sellaisenaan. Tota, mä en ole nyt luonnollisestikaan niinku vähän aikaan katsonut, että mitä kaikkea sen kanssa on tapahtunut. Mun pitäisi kyllä, että se pitäisi saada ehkä jossain vaiheessa loppuun, koska sitten alkaa seuraavakin kausi kolkuttelee tuossa portilla. Ja tota, se minkä mä kans huomasin, että toi tosta, mikä tää nyt olikaan taas tää Don't Nodin melkein seikkailupeli, tää Life is Strange. Siitäkin on se niinkun kakkoskausi kysymysmerkki. Onko se vissiin kokonaisuudessaan ulkona, ja mä huomasin, että hyvänen aika, mä omistan sen. Milloin tämä on tapahtunut, mulla ei ole mitään käsitystä. Mutta tota, sekin kai varmaan olisi niin kuin hyvä idea joskus maailmassa pelaa. Ja tolleen, niin kuin, jos et vähän sitten kelataan hommaa taas taaksepäin niin kuin pelejä, mitä niin kuin jengi kovasti yrittää saada pelaamaan, niin nostaako kissa pöydälle? Puhutaanko Minecraftista? Mä en välttämättä haluaisi, mutta kai tämä on niin kuin jossain vaiheessa niin kuin pakkomaailmassa niin kuin jutussa olla tästäkin aiheesta. Tota, mä ymmärrän sen, että niinku hyvinkin moni teistä on niinku subscribannut kanavalle pelkästään niinku Minecraftin toivossa. Mä ehkä jo sanoisin, että jos on niinku Minecraft on se ainoa juttu, mikä kiinnostaa, niin ehkä on jo niinku aika siirtyä joku toisen kanavan pariin, koska mä en ihan niinku rehellisestikään kyllä enää palaavani sen pelin parin, että mun mielestä se on jotenkin niin loppuun kuluttu, että mä tiedän, että siihen on tullut jotain kaikkea uusia modamalla voi saada lisää, mutta se on niinku se peruskonsepti, mikä siinä on, se niinku Samperin palikkamaa ja sit tota lyöt nyrkillä puuta, saat puuta ja näin poispäin, ja tota et toki se on niinku aika monessa muissakin pelissä, mutta tota en mä tiedä, joku siinä Minecraftissa on vähän semmonen, että niin monta sata tuntia yhden pelin parissa, että se se, niin kun, se perus peliluppi rupesi vähän niin tympäseen. Tota, joo, en pidättele sen hengitys sen, että niin kun välttämättä palaisi sen pariin. Ja oh no, nyt tulee tällä videolla hirveät määrät alapeukkuja, koska me totesin jotain
rumaa Minecraftissa. Oh no. Say it ain't so. Mut joo, tolleen Samperi Undulaatti lennäs hittoo siitä. Niin tää ei tekee niinku millään tapaa pois sulle muita tommosia niinku lainausmerkeissä saman genren pelejä. Et esimerkiksi mulla on tossa jonkun aikaa ollut tolleen niinku työn alla ihan omaksuvikseen pelaut Subnauticaa. Ja se on mun mielestä ihan helkkari hauska peli. Ja mä ajattelin, jahka mä keksin, että miten mä saan sitä järkevästi nauhoitettua ilman niinku ihan himmeet frame-droppia, koska tilahan nyt alkaa olla se, että mulla on vuoden 2011 peli PC on niinku käytännössä edelleenkin. Niin paikoten alkaa vähänkään uudempien pelien kanssa olla semmoista niinku aavistuksen pientä jäkkimistä. Ja se suoranaisesti suututtaa minua niin ihan suoraan sen merkittävästi, että mun pitäisi jossain vaiheessa niin kun, lyödä euroja tiskiin ja vähän päivittää kalustoa, mutta kun pentti, siinä on sitten taas se, että sitten siinä menee niin monta viikkoa taas sen kanssa, että säättää kaikki softat kuntoon ja ton tollasta, ja sitten luonnollisesti siinä on taas sit se, että sit, kun ei ole taas niin mitään softaa, joka päivä huomaa, että niin kun, ai helkkari, tääkin puuttuu, no pitääpä asentaa, ai kato, tääkin puuttuu, no pitääpä asentaa, mä en halua. Mut joo, tolleen niinku Subnautica on niinku aika vahvasti itellä ehdolla tolleen niinku tossa niinku ennemmin tai myöhemmin tulevaksi pelailuksi. Mut sekin on sit taas semmonen niinku aika mammuttimainen systeemi. Mut siihen pelissä mä niinku komppaan kovasti sitä, että jos mä sitä niinku tuun pelaamaan videolle, niin se tulee olemaan kyllä niinku ilman nälkää ja janoa, koska siis hyvä luoja mun räjähtää pää sen kanssa, koska siis se nälkä ja jano on niinku puhutaan se busy workia. Se ei niinku millään tapaa niinku oikeastaan niinku kontributoi millään tavalla siihen niinku itse pelin sisältöön. Se on vaan se, että hei, nämä on hyvin teennäisiä tapoja pidentää pelin niinku sitä normaalia läpipeluuta ihan vaan sillä, että sulla vaan välillä tulee nälkä ja jano, ja sit sun pitää niin kun ruveta suorittaa itsellesen ruokaa ja juomaa. Itse asiassa oli mun mielestä vähän niin kuin Minecraftissa, mutta toki Minecraftissa ei ollut niin, niin suuressa roolissa muistaaksenikaan. Toki siinä on niin kuin aika, kun mä oon viiksi Minecraftin pelon, älkää kiinnittäkää tähän huomiota. Mut joo, tuolla niin kuin Subnauticassa mun mielestä niin kuin, se on kaiken puolen muuten hauska peli, mutta helkkari kun se nälkä janoisin semmoiset, että niinku, hei, nyt sun pitää lopettaa tämä tutkimusmatkailu, koska sulla tuli nälkä, et se ruokaa ja juomaa. Ja luonnollisesti juomahan on niin, se on kaikista eniten perseestä, mutta toki, siis ei sekään nyt suoraan se mikään ihan hirveä este ole, mutta mä vaan tykkäsin niinku, pelimekaniikkana siitä, että se niinku, estää mua pitämästä niinku, enemmän hauskaa per aikayksikkö. Et voihan se toki olla, että mä oon niinku aika lailla niinku yksin tämän näkemyksen kanssa, mutta hei, that's how I roll. Ja mä oon ajanut muuten keskimäärin paremmin kuin mä olisin odottanut. Älä nyt helkkari ainakaan se... Täällä on aika kiikkärineet tiet, että tätä kun tämmöisellä niin kun öljyräkällä kun posattaa 90, niin tämmöinen niin kun loivakin mutka tuntuu siellä niin kun aika slaalomilta. Toki tässä on myöskin tämä, että kun tätä näppäimistöllä joutuu paukuttaa, niin on se niin kun oikein. Ja kun ei saa tehdä kovin isoja korjauksia, koska sitten se joutuu korjaamaan taaksekin päin, että se pitäisi niin kun käytännössä koko ajan niin kun, henkisesti muistaa tämä niin kun kevyt naputtelu, niin silloin se ei niin kuin käännä ihan noita ohjaimia linkkuun, niin sitten ei tule näitä niin kuin ihan hirveitä turauksia, että ei tule ajettua ihan niin kuin laidasta laitaan. No joo. Johan me ollaan 500 kilometriä poltettu tässä, että tähän niin kuin etenee ihan järjettömän hyvällä kyydellä. Madness. Mitäs meillä muuta tuossa oli tuossa mun to-do-listalla? Itse asiassa vähän nyt, kieltämättä on vähän tämmönen niin spoileri-episodina niin tulevien pelaajien ja tämmöisen niin ihan avoimen pohdinnan suhteen. Ja tuossa joku oikeasti Steamissa jättiin ilmatteeksi tämmöistä peliä, kun otat hetkinen, kun pitää kääntää ratteja ja pitää lukea toista ruudulta vielä ihan suoraan, että mikä se pelin nimi oli. Stories, The Path of Destinies. Aivan ässäkamaa. Et se oli tollen... Mitäkään sen tästä niinku luonnehti? Se oli vähän tommonen...
vähän niin kuin Zelda-mainen lähestymistapa tommoseen niin kuin luolakomppaukseen, mutta siinä, että miten luolia, niin kuin, miten niihin mentiin, niin se tämmöisen niin kuin, satukirjassa valittiin niin kuin aina uusi askel. Että sen niin kuin vähän valittiin, miten se tarina etenee, ja sen jälkeen se seuraava luola kuvasi sitä omaa valintaa, ja sitten se, että sun pitää aina suoritua siitä luolasta, että pääset sitten siihen seuraavaan valintaan. Ja tota, jumalation, että se pärähti mulla niin kuin aivan järjettömän kova se peli. Siis aivan ässä peli. Ja tota, mä oon lähes olkoon varma, että mä tuun tekemään sitä jonkinlaisen pelailun. Että jos niin kuin joku haluaa niin kuin, vähemmän spoilaa itselleen sitä niin kuin mun kanavan kautta, niin suosittelen pelaamaan sen itse. Niin kuin jossain vaiheessa tässä, mutta mä luulen, että se on jotain kyllä tuossa kyllä tuossa. Tota, niin, mä en niin tiedä, mitä mä oikeastaan halusin sanoa sen enempää, koska siinä se niin aika lailla pähkinänkuoressa oli, että niin kuin, se oli vähän sellainen niin Choose Your Own Adventure-tyylinen kirja. Ja valintojen välissä käytiin tuollaisella vähän niin kuin Zelda-tyylisellä meiningillä komppaamassa luolia ja hakkaamassa mörköjä. Sitten siellä oli niin kuin hahmon kehittämistä ja jonkinlaista niin kuin sneak-mekaniikkaa. Ui helvetti! Mun piti... Duu! Kääntää tonne. Kolasinko mä ketään sitä matkalta? Mä en ole ihan varma, että tota... Sehän ikään alus. Ajokki näytti kolahtavan sen verran, että joku ainakin ajoi perään, mutta mä en ole nyt ihan varma, että menikö se niinkohan mun syyksi. Katoppa! Tai sit voi olla, että mulla on myöskin noin kolaamista laitettu pois päältä. Itse asiassa, jos on, niin miksi on? Tota, jahka, tässä tää nyt vähän rauhoittuu tää mutkan ajaminen, niin itse asiassa mennäpä tolle kaistalle. Ja ilman vilkkua. Kriminaali, että kehtaat. Tehdäänpä ihan nopea tarkastus. Gameplay. Katoppa, traffic offense ei ollut... Hei, mun traffic offense vähän niinku sit on myös ylinopeussakot. God damn it! Ei me voida semmoista laittaa sit päälle. Elikkä toisin sanoen sit mulla on avoin valtakirja kolaa tätä kanssa-autoilijaa. Mutta sehän tarkoittaa myös, että kaikki kolaamiset tota, tekee vaurio mun tohon kargoon. Eli mikä toi on? Niin kuin lastiin. No niin, sehän se oli. Ja tota... pitää niin olla myös aika varovainen, koska ihan puhtaasti kapitalisti pelihän tää on, että tota... Kyllä mä nyt ajattelin saada mahdollisimman paljon fyrkkaa tällä kierroksella tästä. Et tota, et mullahan on joku tämmönen karkea 150 tonnia tossa ja sitten mulla on 4 renkiä ajamassa, voi 5 renkiä. No joka tapauksessa, niin ajamassa mulle tota lisää fyrkkaa tuolta ja ne, sanottakoon, että ne tekee tosi heikkoa tulosta, mutta tota, se johtuu siitä, että mä oon pelannut tätä peliä aika vähän suhteellisesti. Ja tota, ne ei ole ehtinyt vielä kehittyä mitenkään hirveän hyviksi kuskeiksi, niin ja mä oon muuten hämmästynyt tätä, että mun nopeusarvoista tällä hetkellä olisi 80. Mä ajan nyt 90. Ja tuo edellä rekka ei muuten lähene mitenkään ihan hirveän merkittävää kyytiä. Mä väittäisin, että se ajaa muuten aika ronskia ylinopeutta kans. Ei tota, näinhän meillä täällä Saksanmaalla. Kästääkö se mulla vielä Saksanmaalla? No joo, jyrkkä ehkä. No nythän tää meni ohi niin, että heilahti. Ehkä se ajaa tällä kaistalla kovempaa. Eli toisin sanoen, munkin on luvallista ajaa tällä kaistalla kovempaa. Jos mä oon jatkuvasti ohituskaistalla, niin tähän menee niin kuin ihan putkeen. Älkää nyt kiinnittäkö hirveästi niin kuin huomiota näihin yksityiskohtiin. No joo. Mutta tota, tällä niin kuin tangenttina taas edellisestä toi Stories, The Path of Destinies. Niin se oli mun mielestä ihan helkkärin näissä kamaa, ja sit sille niin kun ehdittäisi tulla jopa jatko-osakin, mikä oli nimeltään Omensight. Ja tota, se ei mun mielestä ollut ihan yhtä hyvää. Ei toki, mä oon sitä vasta niin kun, alustavat niin kun, tunnin pari pelannut, että mielipiteen ihan saattaa vielä muuttua, mutta tota, jos nyt jotakin niin kun kannattaa ottaa sille niin kun, enempi vähempi vakavissaan on se, että kyllä sitä storiesista nyt ainakin tuun tekemään pelailun ennemmin tai myöhemmin, mutta tota, todennäköisesti ennemmin kuin myöhemmin.
todennäköisesti myöskin myöhemmin kuin ennemmin, en mä tiedä. Tämä on ihan niin kuin, puhtaasti ilman heitettyä haihattelua vielä tässä kohtaa. Ei pidä ottaa mitään siellä niin, kuin, niin hirveän vakavista tai ainakaan lupauksena. Ja, yksi mitä mä oon kans niin kuin testinauhoituksia tehnyt, että mä oon noita semi-uusia Wolfenstein-pelejä ajatellut ja samalla myös tangenttina Doomia. Mutta niissä on vähän se, että se on ilmeisesti niin kuin pelin tekniikassa jotain semmoista, mikä tämän mun nykyisen nauhoitustekniikan kanssa ei oikein juttele hyvin, että siinä tulee niin kuin ihan järjetöntä frame droppia kanssa. Sitä ei ainakaan olisi niin kuin silleen kiva katsoa, koska se olisi niin, kuin niin nykivää, vaikka sen niin kuin yritäisi nauhoittaa 30 freimiä sekunnissa ja tälleen, mikä olisi niin kuin se, no, konsolistandardi, mutta Ei se oikein silleen skulaa, että siitä tulee niin nykivää kuvaa, että ei se ole hauska katsoa. Mä yritän selvitellä sitä kyllä toki vielä, että nyt mä en näe nimittäin sitä uutta, no lainausmerkeissä uutta, johon sitten varmaan vuosi pari, kun se julkaistiin, niin joka tapauksessa, niin se olisi mun ihan kiva pelaa läpi. Mä pelasin sitä niin itse keskenään niin jossain vaiheessa niin lähestulkoon loppuun asti, mutta sitten siinä kävi tämä mun perinteinen konahtaminen, että et jos ei mua niinku mikään aja pelaamaan sitä peliä loppuun, niin mä en pelaa sitä koskaan loppuun, koska sit se loppuu. Ja sit se ei niinku voi pelaa enää, niinku lainausmerkissä luonnollisestikin. Mutta en mä tiedä, mulla on joku sellainen jännä homma, että aina kun peli rupeaa lähenee loppuun, niin mä yritän vältellä ihan selkeästi sen pelaamista, koska sit se loppuu. Ja mitä tää kaveri seilaa? Come on, mä oon se kaveri, millä on se valkoviinikuppi nenäneessä ja teikä seilaa tolleen. Älä nyt viitti. No se, siinä mä vähän luulen, että nyt ruvetaan kolaamaan laitaa myöten, mutta ei tehty näin. Olen hämmentynyt, todella hämmentynyt. Mitäs mulla on muuta tossa? Niin! Tuollainen niinku noista klikkailupeleistä. Mulla on tossa itse asiassa nyt ite klikkereitä, nyt useampikin tällä röy, sika. Niin useampikin semmonen tuossa asennettuna, ja mä oon just miettinyt, että niistä jossain vaiheessa tehdä vaikka joku tämmönen videokollaasi, mutta kuten huomataan, niin en oo sanonut aikaiseksi. Ja nimiä mainitsematta, niin niitä nyt on monta. Ja yhden mä pelasin tuossa jo itse asiassa läpi. Hyvän aika, ideklikkeri, minkä voi pelata läpi. Muuten kuollakseni, enkä tiedä montaks tuntia sen kanssa meni, mutta joka semmonen, että jos siitä nyt jonkun videon tekee, niin se olisi mun mielestä kiva niin kuin läpipeluna tehdä, mutta sitten taas niin kuin, no en tiedä, onko se niin kuin ihan turhaa haihattelua sitten, että niin kuin itse klikkerin läpipelu, miksi? Koska niin voi tehdä, mutta miksi? Ja ehkä se niin kuin ideasta pääsee jyvälle jo siellä niin kuin vaikka puolen tunnin pätkässä tai tälleen, mutta sittenkin, että niin sekin oli vähän semmoinen, että kun sen ekan niin kuin 5 minuutin aikana tehdään jo käytännössä kaikki, ja sen jälkeen loput on vaan venaamista, niin saako se mitään mielekästä aikaiseksi? Todennäköisestikään ei. Mutta yksi asia, mikä minua tolleen niin kuin kovasti kiinnostaa, mikä on tuossa niin kuin putkessa tulossa, niin on toi Clicker Heroes 2. Ja mun käsittääkseen sitä on toi Early Access Beta. Onko se niinku joskus niinku heinäkuun puolivälissä kysymysmerkki? Kyllä, mun pitää laskea kuukaudet niinku alusta asti, että mä muistan sen kuukauden nimen. Mä en pysty juttelemaan kuukausista nimillä. Se vaan nyt on niin. Mut joo, yhtä kaikki. Niin olen saattanut ennakkotilata sen pelin. Mä tiedän, että se on ruma tapa, ja mun pitäisi olla tuolla viereisellä kaistalla. Hyvä, että siinä ei ole ketään venaamassa. Mut joo, sitten kun toi Clicker Heroes 2 ilmestyi, niin tai se beta aukeaa ja niin poispäin. Ja mä ajattelin, että siitä voisi ottaa kyllä tommosena vaikka striimin ihan aatella pitkästä aikaa. Ja toki mä oon aika pessimistinen sen suhteen, että näin nykyisellä katsojamäärällä niin tahtoisin niin kuin paikalle tulee niin kuin hyvä jos 3 henkilöä. Että niin kuin hyvä jos yhtään. Mutta
Mutta hei, elämä on. Ei se nyt niin justiinsa. Mutta se voisi olla kyllä semmoinen niin spektakkeli, mitä voisi silleen niin miettiä. Kyllä mä kuitenkin niin jonkinlaista video sitten saman tien, kun se tulee niin suinkin pelattaviksi asti. Niin, koska Clicker Heroes oli niin ainakin henkilökohtaisesti itselle se, mikä oli... Mä en muista, onko se välttämättä ensimmäinen Idle-peli vai niin hyvin lähellä sitä. Mutta joka tapauksessa kuitenkin niin kuin, niin hyvin ensi... alkupään Idle-klikkereitä, mitä mä ikään tulin pelanneeksi. Ja mun mielestä oli ihan äärimmäisen hauska. Ja siinä kakkosessahan ne on kovasti muiluttanut sitä, että sehän ei ole ilmainen peli. Ja sitä myöten siinä ei myöskään tule olemaan mitään niin kuin mikromaksuja tai muut paskaa. Tai siis niin kuin, mitä sitä pay to win meininkiä. Että todennäköisesti kuulema tulee olemaan jotain niin kuin, tosta meni mun noi vinkkarit päälle. Hyvä. Tässä niinku pay to win shaibaa ei tule olemaan, mutta todennäköisesti tulee olemaan jonkinlaisia niinku kosmeettisia lisäostoksia, mitkä ei niinku vaikuta siihen niinku pelimekaniikkaan millä tavalla. Se on mun mielestä jopa ihan ok. Se jos niinku... Noin hyvä, sain maksettua sen. Niin no se Idle-peleissä on niinku hyvin usein on se, että jos nyt maksaisit vaikka pari euroa tästä, niin saat vaikka pari päivää eteenpäin niin automaattisesti menemään tätä juttua tai mitä nyt ikinä. Ja se on mun vähän niin silleen shaibaa, että sitten siinä niin aika nopeasti käy sit se, että sit pelissä tehdään niin ihan tarkoituksellisesti niin ihan saatanan hidas, että et se niin nyhdetään sitä penniä niin ihan äärimmäisyyksen asti. Ja munssa se ei ole kiva. Koska mä niinku tykkään, että peli on semmoinen, että jos mä niinku tykkään pelaa jotain, niin mä pam, tässä on sulle könttäsumma, ja sit mä saan pelaa sitä niinku about loputtomin asti. Et toki voidaan kovasti keskustella, että onks Warframe nyt lopulta semmoinen, no aivan taatusti ei ole, mut siinä on muuten vaan se pelimekaniikka semmoinen, että mä diggaan sitä, ja kyllä mä tiedän, että siinä on niinku lopun viimeksi niin aika reilu se maksumalli sinällään. Että se pystyy pelaamaan täysin ilman teks, mutta tosiaan niin pystyy kaikkea itse klikkereitäkin, mutta niin lopullinen realiteetti on kuitenkin lopulta se, että se, on, niin kuin, se etenee paljon mielekkäämmin kuin vähän uhraa pennosiaan. Ei tämä nyt varmaan yllätä ketään, että free-to-play-peli ei ole oikeasti ilmainen. Painokoneet seis. Hetkinen, me ollaan nyt varmaankin Itävallan puolella. Mä nyt en niinku seurannut äsken yhtä. Mä tiedän, että se on rajanylityspaikka äsken, mutta mä en yhtään katsonut, miltä se mentiin. Mutta toisaalta, mihin muuallakaan Saksasta niinku lopuviimeksi menisi, jos meinaa Italiaan? Yritetäänkö niinku väittää, että me juuri kuljettiin Itävallan läpi? Ja tässä on sitten seuraava paikka. Toki se noista kylteissäkin olisi varmaan selvinnyt, jos katsonut mitä kieltä niissä lukee. Well, pysähdy. No joo, siinä meinais tulla katastrofi ton huomin kanssa. Mut hei, onneksi jarrut on hyvät ja auto pysähtyy silleen niinku pennin päälle. Ei pysähdy. Ja homma pääsee jatkumaan. 1500 kilometriä, eli mitä me ollaan, 800 kilometriä nyt on niinkun ryskätty menemään. Hyvinhän tää on tässä mennyt. No mutta katsokaa me taas tuonne mun Steam-listaan päin. Mitäs mulla siellä on? Yksi mitä mä kanssa olen, tää on nyt vähän tommonen niinkun, jos se tää nyt ollut vielä selvä, niin tää niinkun vähän avoin pohdinta samalla kun mä pelaan. Niin että mitä kaikkea mä voisin pelaa niinku videoviihteeksi. Ja tuossa Slime Rancheria mä jossain vaiheessa striimasin silleen yhden illan, ilmeisesti aika pitkän illan, mutta joka tapauksessa. Niin sen jälkeen siihen tullut niinku ihan älyttömästi taas uusia päivityksiä, että musta tuntuu, että jos tämä meinaa se jatkaa, se melkein olisi taas fiksumpaa aloittaa ihan kokonaan alusta. En ottaisi sitä vastaakaan, mutta mä en ole ihan varma, että onko se niinku suoranaisesti uutta, ja sit mä toki niinku jälkeenpäin, sen striimillä jälkeen, mulla on niinku tasaisen tahtiin muisteltu siitä, että niin by the way, silloin niitä jotain kissoja tai mitä muuta oli silleen, että
mitä mä niinku pohdin, että eihän mä saa kannattua näitä, nää on liian lihavia, mitä mä näille teen. Niinku, töi! Niillä olisi vaan pitänyt syöttää jotain saamarin sapuskaa ja ne olisi niinku pökältänyt ulos sitä, mitä ikinä jalokiviä ne nyt olikaan, mitä niistä niinku tulee pökäleinä ulos. Ja niitä sit syöttää jollekin uusille vesseleille sit taas siellä mun tukikohdassa. Töi! Luonnollisestikin juuri näin, mutta eihän mä tämän silloinkaan niinku, mitä 2 vuotta sitten tajunnut, tai mitä ikinä. No joo. Ihminen on, siis se on jännä homma. Silloin kun niinku pelaa jotain ja yrittää puhua samaan aikaan, niin se vaan menee niin, että niin kaikki hyvät ideat tulee sieltä katsomon puolelta, mutta luonnollisesti kaikkia kommentteja ei voi huomioida. Ja niin kuin tämä mun perinte, mitä mä oon tuuppannut sanomaan, että silloin kun selostaa, niin silloin kun suu on auki, niin aivot on kiinni. Se on ihan käsittämätöntä. Että, niin kuin, tuntuu, että editoidessa niin tullaan hakattua päätä pöytään ihan älyttömästi sen takia, että niin kuin, ei hyvä luoja, että ei voi kukaan olla noin tyhmä. Ja siis mä todistan sitä videota, minkä mä oon juuri itse niin kuin jonkun aikaa sitten nauhoittanut, se, niin kuin, että ei ole todellista. Että, niin kuin, kuin tyhmä ihminen voi olla. Että, niin kuin, se, mikä ikinä juttu, mitä sä etsit, se on keskellä ruutuun enenneessä, klikkaa sitä, ei. Se turhauttaa välillä. Se on niin kuin ihan järjestä, miten paljon se turhauttaa. Mitäs muuta? Tuossa Diablo 3han mun käsittääkseen me ei saatu sitä niin ikään honkaisen kanssa loppuun asti, että siinä tuli joskus tämmöisiä teknisiä ongelmia sen kanssa, että siinä tuli pelaajalla ylikuntoa ja sitten me nauhoitettiin jossain vaiheessa sitä ja me oltiin jossain vaiheessa niin, niin tolkuttomassa humalassa, että siitä ei tullut enää yhtään mitään. Tämä pitäisi niin kuin, vähän fiksummin saada hoidettua, että semmoista niin kuin ihan järjetöntä ad-läämistä nyt ei viitisi ihan nauhoittaa. Et välillä käy tämmöisiäkin rengasrikkoja. no joo, harvemmin, mutta välillä. Niin no joo. Ja sekin meillä on luonnollisesti kesken, mutta mä en ole ihan varma, että pystytäänkö me ihan hirveästi samasta kohtaa jatkamaan. Mä luulen, että hyvin lähelle samaan kohtaan voitaisiin päästä. Et se pitäisi ehkä saada urheiltua jostain kohtaa loppuun asti, koska niinku, ihan hirveitä lisää siihen pelin hän ei ole tullut sitten viime näkemään. Mitä nyt niinku, yksi uusi hahmoluokka, mutta whoop-de-doo. Se ei niinku, suoranaisesti muuttanut peliä suuntaan tai toiseen. Et, se, että sulla on standisti erilaiset skillit siihen saman vanhan verimössön tuottamiseen, niin se ei niin kuin ihan hirveästi status quo muuta suuntaan tai toiseen. Et sinänsä periaatteessa voisi niin samalla vanhoilla hahmolla jatkaa. Toki mä en kyllä kuollaksenikaan muista, että onko mä sen viimeisen pelailun jälkeen pelannut omikseen, että onko mä niin kuin, hommannut ihan hemmetin OP-t roinat niillä mun veitikoille. Mut toki koska Blizzard on Blizzard, niin nehän muuttaa sitä pelin metaa tämän tästä. Toki, mä en nyt seurannut vähän aikaa, mutta mä luulen, että se niin kuin NS-meta, eli se mihin mä oon gearannut noin mun veitikat aina, niin se ei ole välttämättä ihan hirveästi muuttunut, mutta todennäköisesti jonkin verran. Mutta en mä niinku haluaisi niinku sanoa honkassakaan nyypäksi, mutta onhan se aika nyyppä. Niin no ei vaiskaan. Ystävällistä vittuilua, niin että siinä on kuitenkin se, että kun mä oon pelannut sitä peliä niin merkittävästi enemmän kuin Honkanen, niin siinä on se, että mulla on niin kuin ihan kohtalaisen törkeä se niin kuin, periaatteessa on niin kuin roinallinen ylivoima. Että jos mä niin kuin kaapesin sitä roinaa vähän niin kuin enempi kasaan, niin mä voisin vaan niin kuin kävellä sen pelin läpi sillä vaikeustasolla, millä Honkanen kuolee tämän tästä. Ja mun mielestä siinä ei niinku mitään hauskaa. Mutta sitten taas, että onko sinnekään mitään pointtia, että mä niinku keinotekoisesti kimppaan itteeni, että se peli olisi niinku jollain tapaa niinku, että niinku yrittäisi etsiä sitä niinku tasapainokohtaa, että mikä on se kohta, että multa sulle niinku samassa niinku NS Power Levelissä noin niinku käytännössä. En mä tiedä. Mutta Diablo 3 on kuitenkin mun mielestä niinku tavallaan niinku sellaisia pelejä, että että onhan mulla niin kuin siinäkin joku 1300 tuntia tai mitä ikinä, jotain niin kuin, ihan sellaista niin kuin, kohtisälytyntä mun mittarilla. Et muissa se on vähän nähty, mutta toisaalta, että jos siinä niin kuin, tulisi niin kuin, mielekästä uutta tekemistä, mikä ei tarkoita uutta seasonia tai mitään tällaista, niin voisin pelaa.
Mutta sitten taas, että järkevänä kooppina ja videolle, mikä jottei, mutta tää, nyt kun pitää heittää vähän niin kuin pallo toisen nurkkaan, että Honkanen, pitäisikö meidän vähän? Nudge, nudge, wink, wink. No joo. Ja sitten niin, yksi mikä on kanssa kuuma peruna niin kuin aiheena tai niin kuin Honkasesta puheen ollen. Haha! Niin Doom 2 meidän piti jossain vaiheessa odota paukuttaa. Ja mun mielestä me ei sitä vielä pelattu. Mutta Doom 2 on vähän niin kuin ongelmana se, että mä en kuoleksenikaan muista, miten toi niin kuin seivaussysteemi tuossa meidän käyttämässä siinä softassa, mikä sallii tämän niin kuin monin pelin nykyaikaisella koneella, että miten se seivaussysteemi meni. Ja varsinkin siinä niin kuin Doom 2 ei niin kuin suoranaisesti ole näitä niin kuin chaptereita tai episodeita tai miten ikinä. Että se on vaan niin kuin, joku pyöreästi 32 kenttää. Mä en muista lukeutu siihen mukaan toi näin niinku piilokentät, jyrkkä ehkä. Mut joka tapauksessa, kun sinne niinku no suoranaisesti semmosia niinku järkeviä katkaisukohtia, ja sit jos sillä niinku pelienginellä, tai mikä se Zandronumo on sen nimi, mitä me ollaan viimeksi käytetty, niin et jos sinne niinku vaan sammutti pelin ja totesi sit seuraavan kerran, että jatketaan kentästä X, niin sen jälkeen on taas vain niinku peruspyssy kädessä ja siellä ei niinku mitään enempää apua sit siitä. Et se pitäisi niinku melkein niinku yhdeltä istumalta saada läpi ja mun mielestä no ihan iso tilaus. Eli sinne tosiaan on joku semmoinen niinku ne järkevä save state -systeemi, minkä mä oon vaan niinku ihan totaalisen ylen katsonut. Mut jos siinä on, hei, by all means, kertokaa. Koska Doom 2 olisi mun mielestä semmoinen, mikä olisi niinku kiva saada niinku hoidettu alta pois, koska se pelattiin se Doom 1:nenkin. Ja mä muistan, että pelatteko me jonkun verran jotain niin kuin niitä Doom 1 kautta Ultimate Doomin lisäkilkkejä tai jotain Plutonia. Oliko Plutonia joku niistä? Mä en kuolekseni ikään muista. No yhtä kaikki. No, mutta eiköhän nyt ole puhuttu ihan tarpeeksi Honkasesta. Ja no eikä ole, koska meillähän myös tuo Rocket League, mitä me jossain vaiheessa niin ihan testinauhoiteltiinkin ihan, että pitäisikö meidän jossain vaiheessa käydä vähän areenoilla ottamassa turpaan ja todistettu se, että kuinka huono mä oon urheilupeleissä. Jyrkkää ehkä. Et se on vielä silleen niin kuin pohdannan asteella, että mä oon ihan niin kuin rehellisen huono Rocket Leagueissä. Mulla on välillä semmosia niin kuin ihan käsittämättömiä sademiespäiviä, että välillä vaan upottaa niin kuin koko ajan sinne verkkoon ja sitten välillä ei vaan niin kuin onnistu niin ollenkaan. Et se on niin kuin ihan käsittämätöntä. Mut hei, kai se on niinku oikeassakin urheilussa, että välillä onnistuu, välillä ei onnistu. Ja mua muuten närästää tää sade nyt ihan älyttömästi, että niinku voisiko olla joku parempi säätila? Tää on niinku ihan käsittämättömän nuiva. Et sade loppuu nyt! Ei väkistä. Paitsi nyt on kyllä ihan pakko hörppää jotain niin kuin märkää, koska mulla on kurkku ihan käsittämättömän kuiva ja en kehtaa tällä viinillä nyt kastella, niin tovi. No nudyy. Firenze, Bologna ja niin poispäin. Mä oletan, että mä oon oikealla kaistalla, koska toi menee minne? Varmainen Milanoon ja tää toinen menee ihan oikeaan suuntaan. Hyvä. Ei tarvinnut tehdä semmosia viimeisen millisekunnin käännöksiä. Loistavaa. Mulla oli tuossa äsken joku ihan muukin hyvä idea tuossa niin keskustellakseni näistä, että mitä mä oon niin pohtinut, että mitä voisi niin lähteä pelaamaan seuraavaksi. Tää meni aika paljon nyt tohon, että mitä mä oon ajatellut ja mihin mun loppuviimeksi riittää aika, koska tää nyt on vähän tää, että kun ui helkkari, pitäisikö välillä katsoa peiliäkin. Ei se ole ketään, ennenkään ollut ketään. Niin tässä on ihan läpällä miettinyt myöskin tuommoista, kun on toi West of Loathing. Sehän on lopun viimeksi niin kuin aika hauska peli, mutta mä en nyt ihan varma siitä, että niin kuin riittääkö se niin kuin ihan täydellisessä läpipelussa, koska mä nyt en viitisi mitään tämmöistä niin kuin meemikanan vaikka ylläpitää, että missä niin kuin jokaista peliä pelataan silleen niin kuin pari jaksoa ja siellä keitetään niin kuin sikseen esilleen, etteikö sitä olisi käynyt mun kanavalla, mutta se, mä niin kuin tykkäisin pitää semmoista niin kuin pelataan yksi peli päätökseen ja that's it. Ja niin!
Itse asiassa, yksi mikä on semmoinen, mikä on niinku pitempäänkin roikkuu, niin toi Max Payne 2. Ja tota, sehän on, olisi kyllä semmoinen, että niitä, mitä ehkä pitäisi, koska siis sitä on ihan törkeästä aikaa, kun mä sen eka osan pelasin läpi. Ja sehän on niinku aika semmoinen niinku kiukkufesti, koska se peli on paikoitellen aika vaikea. Mutta tota, niin. Ei helkkari. Mun pitää nostaa se tohon mun muistilistalle, koska mua oikeastaan jopa kiinnostaa pelaa se Max Payne 2, koska toisin kuin sitä eka osaa, niin tota, sitä kakkososaa mä en niin kun, mä en muista, onko mä edes koskaan käynnistänyt sitä. Et mä oon omistanut sen varmaan niin kun tyylin kivikaudelta asti, mutta mä en muista, onko mä koskaan käynnistänyt sitä, koska hei, Steam sales, jou. Et siinä välillä käy tommosia, että niinku tulee ostettua pelejä, mitä ei sitten tule ikinä muistettua pelata. Tota, öpsideisi. Olisiko sade loppunut? Nope. Well. No joo, mitäs tälleen muuta on niinku pelirintamalta? Tota, tossahan niinku Diablo-klooneista niinku puheen ollen tälleen niinku aika kaukaa haettuna asiasiltana, niin tota, toi Warhammer 40 000 Inquisitorin marttyyri. Tota, sehän oli tollen niin aika jepsakka tollen perinteinen Diablo-klooni. Ja sanoin, että se oli Diablo-klooni mun mielestä niin kun, hyvässä ja pahassa. Et se niin kun, toteutti aika äärimmäisen hyvin kyllä sen niin kun, ainakin Diablo 2 ankeuden paikotellen. Ja tota, mä en, niin kun, nyt tulee ehkä syntiä suusta, mutta mä en muuten koskaan pelannut Diablo 1. Mä oon varmaan ehkä tunnustanut tämän aikaisemminkin, mutta mä en kuollaksenikaan muista. No joo, yhtä kaikki, en oo pelannut. Niin tota, tuossa Inquisitorin marttyyrissä ne oli mun mielestä niin kun, aika niin kun, tavallaan siistiä se, että tota, se oli semmoinen niin kun, se kunnon grimdarkia, niin kuin 40 tonne sen nyt kuuluu ollakin. Mutta tota, mun mielestä siinä niin kun, pelinä se ei ole mitenkään ihan hirveän tasapaino. Se jotenkin tuntuu, että niin kun, osat aseista ja varustuksesta on vaan niin kun, merkittävästi parempia kuin toiset. No, niin kun, well, da, totta kai se on Diablo-klooni. Mutta siis sillä, koska siinä on vaan niin kun, tietty määrä erilaisia asetyyppejä, siis se, näistä eri asetyyppeissä saat niin kun, aina niin kun, päivitettävää versioa sitä mukaan, kun sä pelaat. Saat, jos saat, luonnollisesti, koska loottihan on randomia ja näin poispäin. Niin tota, mä tulin huomanneeksi semmoisen, että kun mä tein mun hahmon, joka oli assassinaattori, eli tommonen niin summalurhaaja, niin tota, sillähän oli niin vaihtoehtoinen niin pitää tommosia niin tarkkuuskivärejä ja muut vastaan tommosia niin näihin järkyttäviä niin kun, niin yhden targetin tota, DPS-vehkeitä tai niin kun, krittidamma-vehkeitä. Mutta mun mielestä niistä ei vaan niinku ollut yhtään mihinkään, että se homma meni niin paljon vaan mallikkaaminen eteenpäin, kun oli kahden käden powermiekka käsissä. Ja kun sillä powermiekalla oli tollaset niinku skillit, millä voi niinku, kaksi skilliä itse asiassa, mitkä oli movementteja. Elikkä niille pystyi niinku pomppimaan kuin flipperipallo vihollisryhmien välillä ja niinku aiheuttaa ihan levoitonta aluedamagea. Ja tota, mä en nähnyt mitään syytä yrittää edes ammuskella millään pyssyillä. Ja tota, toki peli on niin keskimäärin aika tuore, se tuli joku oikeastaan tuosta Early Accessista ulos. Ja näin, että tota, mä oottelen ehkä vielä jonkinlaisia niin balanssipätsejä siihen, että ennen kuin mä edes harkitsen sen nauhoittamista videoviihteeksi. Kato, sade muuten loppu. En mä tiedä, onko se ehtinyt kuinka monta kymmentä minuuttia ehtii jo olla, että no, oh well. No mut joo, tosiaan niin, se Warhammer 40 Inquisitorin marttyyri, vai Inquisitorin marttyyri näin päin. Niin tota, joo, se oli mun mielestä niin kuin äärimmäisen hauska kyllä. Tota, siinä oli tota, optiot pelaa tota, story modea tai challenge modea. Mä aloitin sen tuolla challenge modella, mutta hyvänen aika, miten se tie rupesi nousee pystyyn jossain kohtaa. Se vaan, niin kun, tuli niin, kun, niin älyttömiä puolustustehtäviä. Tota, se, miten ikinä sen puolustettiin, se niin kuin swarmattiin vaan saman tien, ja sitä ei niin kuin, ainakaan sillä mun hahmolla ei vaan niin kuin pystynyt puolustamaan. Et varmaan
että jos olisi niin grindannut tämmöisiä niin kuin, sivutehtäviä ihan äärettömiin asti, että olisi sanonut niin ihan töykeät roinat, niin ehkä sitten. Mutta sitten olisi mennyt tunteja polttaa niin älytön määrä, että mä tosiaan, että ei enää niin kuin hauskaa. Pannaan takaisin tuo story-moodi ja... Kas kummaa, pelin taas hauskaa. Toki siinä on niin kolikon kääntöpuoli se, että jotkut tehtävät siellä story-moodilla on niin kuin ihan käsittämätöntä ylikävelyä, että niin kuin ne vihoista ei vaan voinut kerta kaikkiaan minkään sulle. Siinä toki joutui vähän niin kuin pelaamaan tilanteen mukaan, että vaihtaa sitä, että et pelataanko mikäkin tehtävä story-moodilla vai challenge-moodilla. Mutta oh well. Tulin pelanneeksi sen tämänhetkisen kampanjan läpi. Mä ymmärsin näin, että ne tekee sen kampanjan jatkoa ja niiden pitäisi kysymysmerkki, ehkä kenties mahdollisesti toinen kysymysmerkki, olla maksuttomia lisäosia, mikä kuulostaa munusta aika kovalta, mutta niitä ootellessa. Olisi siinä tällä hetkellä joku tuommoinen niin global eventti menossa, koska sehän on niin olevinen niin nettipili, mutta siinä ei tarvitse pelaa kenenkään muun kanssa. Periaatteessa niin Warframeissakin, mutta ei ihan samalla tavalla, mutta sinne päin. Tämä ei varmasti ottanut yhtään ketään, mutta tämä on niin se paras mahdollinen kuvaus, mihin nyt saatte luvan tyytyy. No joo. Sitä eventtiähän voisi kikkailla, mutta mä yritin jonkun aikaa sieltä, että ei saakeli, mä en jaksa. Siinä pitäisi niin monta kymmentä tehtävää saada suoritettua, että saisi niin sen alimman tiedin siitä auki. Ja siitäkin, mikä saa palkintaan, niin se oli ihan silleen, että mä en ole varma, että kiinnostaako minua ihan oikeasti niin paljon. Mä en muista, mä tuossa aikaisemmin oli noissa niin Open World Survival -peleistä niin puhetta, niin Factorio. Factoriohan on niin kuin, siis se on ihan käsittämätöntä huumetta kyllä ainakin allekirjoittaneella. Tuossa yhden kaverin kanssa, kun se on tullut pelautua, niin sillä, että on arkipäivä. Jos me vähän pelaa Factoria, no helkkari, pelataan. Yhtäkkiä on aamu 4. Ja sillä niin kuin, voi saa sitä, että niin kuin, seuraavasta, niin kuin, tästä työpäivästä ei niin kuin, tule enää yhtään mitään. Ja molemmat nyökyttelee ja sitten todetaan, että pitäisikö meidän lopettaa. No, pitäisikö meidän kuitenkin, niin kuin, tässä menee ne 5 minuuttia, kun rakennetaan tämä seuraava tuotantolinja valmiiksi, että sielläkin voidaan mennä nukkumaan. Ei kehtaa jättää tähän kohtaan kesken. Sitten on yhtäkkiä aamu 6, on pakko ruveta niin kuin, miettiä töihin lähtöä. Tämä kävi pari kertaa. Ja täytyy sanoa, että ei millään tapaa tervettä. Niin kuin, ei helvetti, ei niin kuin 40 lähestyvällä niin kuin ihmisraunilla voi olla niin kuin, oikeasti aikapankissa niin paljon varattuna, että voisi niin yhtäkkiä vetää tämmöisen niin keskellä viikkoa läpiyön pelejä. Ei, siis ei. Me todettiin niin kuin yhteen ääneen se, että se on sellainen peli, mitä pelataan enintään viikonloppuisin ja sittenkin hyvin harkiten. Se on hauska peli kyllä. Mun mielestä se loputon kikkailun määrä, mitä se sallii noin niin kuin niiden tuotantolinjan suhteen. Itse asiassa ne eka ei tiedä, mikä Factorion pointti on. Niin olet jonkin sortinen niin kuin astronauttikysymysmerkki. Pam! Olet planeetalla, joka jatkuu niin kuin äärettömyyksiin joka suuntaan. Ja tehtävänäsi on paeta kyseistä planeetalta. Tai näin mä ymmärsin, mä en ole ikinä vielä tehnyt sitä. Niin ja se mitä sä pystyt siihen tekemään, niin sä voit harrastaa kaivutoimintaa ja puunhakkuuta ja tämän tällaista. Ja se mitä se homma toimii on se, että sä niin haluat automatisoida niin lähestulkoon käytännössä kaiken. Että niin sä teet koneet, mitkä kaivaa sulle hiiltä, ja sillä hiilellä sä ruokit sun generaattoreita tai niin kun, noita boilereita, mitkä tuottaa kuumaa höyryä sun näille sähkögeneraattoreille, mitkä pyörii sen höyryn voimalla. Ja sillä sähköllä sä taas ruokit sit noita kaivukoneita, mitkä kaivaa niin ikään vaikka sitä hiiltä ja kuparia ja rautaa. Ja sit sun pitää luonnollisesti niillä raaka-malmilla, mitä sä kaivannut, niin pitää luonnollisesti käyttää tämmösen niin kun, mikä tai nyt ikinä onkaan ahjon läpi, tai mikä ikinä, no en mä kuollaksenikaan muista mikä sen härvelin nimi on, mutta se niin kun, joka tapauksessa muuntaa raakamalmia
niin kuin ne puhtaammaksi metalliksi. Sitten kun se on sitä puhtaampaa metallia, se voi rakentaa automaattisia tehtäitä, mitkä rakentaa niissä sitten niin kuin lisätavaroita. Ja tämä fraktaali jatkuu niin kuin helvetti loputtomiin asti. Ja sitten siellä niin kuin jossain ihan sen niin kuin fraktaalin hännän päässä on niin kuin se, että voit ruveta rakentamaan sitä rakettia, että päästä hiiteen tältä planeetalta. Ja mä oon joskus YouTubessa nähnyt jotain tämmöisiä videoita tuosta aiheesta, kun joku on rakentanut sen niin kuin tehdas helvettiin sen niin kovaksi, että se niin kuin ampuu semmoisen niin kuin pakoraketin kerran 15 minuuttiin. Tai jotain tällaista niin kuin ihan dorkaa. Ja mulla ei niin kuin aivan taatusikaan tuu riittämään niin kuin pää sellaiseen touhuun. Mutta hei, aika näyttää. Mutta niin kuin periaatteessa se on vähän niin kuin samaa sarjaa kuin toi niin kuin Transport Tycoon, jos tiedätte millainen se on. Että niin kuin ne rakennat linjat näin ja sen jälkeen laitat siihen junan kulkemaan väliin ja se kuskaa se roina ja näin poispäin. Mutta se on niin kuin ihan vaan muutamankin asteen niin kuin enemmän optimoituu touhua. Siihen pitää, niin kuin, se ei ole niin summittaista kuin Transport Tycoon on. Tulikohan sinne juuri puolituntinen puhuttu jostain niin kuin peleistä, mitä me en aio videoida koskaan? No, jyrkkää ehkä. well. No joo, tuolla on niin kuin tarinanveto semmoista peleistä, mitä tuossa nyt olisi niin kuin, myös mä oon tuossa niin kuin tällä hetkellä asennettuna, niin yksi mitä mä en niin kuin ymmärrä alkuunkaan, että miksi mulla on se ja missä se tuli, että en mä tiedä, onkaan myös väsyneenä ostanut sen Steamista jostain, mutta toi Genital Jousting, eli niin kuin käytännössä se pippelimiekkailu, siis siinähän on niin kuin tarinamoodi. Mutta siis ne, jotka ei tiedä, niin sinne pelissähän ohjataan pippeliä, jolla on niinku persreikä ja sit se on pallit. Ja no niinku perus monipelihan sinne, mä en ymmärrä sen sääntöjä, mut siinä niinku voi asentaa sen oman pippelin sen toisen pippelin hanuriin. Ja sit saa jollain tapaa pisteitä. Mut sit, että menetäks sit pisteitä, jos niinku sen toinen ahtautuu, niin joo. Mä en ymmärrä sen monipelin, tai sen versus monipelin pisteytystä. Et se on mulle täysin mysteeri. Mut siinä on ihan juonikampanja, mikä on siellä niinku aika suoraviivainen tommoinen niinku Walking Simulator-tyylinen meininki, jossa kiemurtelet sillä pippelillä sen tarinan läpi. Mut musta tuntuu, että se ei ole mitenkään ihan hirveen niinku YouTube-yhteensopivaa, koska tossa se on vähän niin hiina ja tuossa, että onko se niinku sääntöjen mukaista vai vastaista vai ei. Mä tiedän, että isommat YouTube-kanavat on pelannut sitä, ja ne ei ole ilmeisesti saanut mitään hirveitä penalttia siitä, mutta sitten taas toisaalta se ei tarkoita sitä, että ettenkö mä sais penalttia siitä. Koska YouTube, se vaan menee näin. No joo, mutta en tosiaankaan pidättäisi hengitystä niin sen suhteen, että tekisin pippeliseikkailusta. Video. Se ei mun mielestä ollut mitenkään niin huikea tarina, että sitä kannattaisi niin kun lähteä kertomaan. Varsinkin kun mä oon kokenut sen nyt kerran, niin sillä, että ei se mua niin kun, siis toki se naurattaa mua edelleen, siinä on niin, kun, niin tyhmää se juttu. Mutta niin kun sen lisäksi, en tiedä. Mä luulen, että en ole kyllä tekemään sitä niin kuin minkälaista videointia. Ja se itse asiassa niin videoinnissa niin aasinsiltaan taas sanotaan Warframe. Siitä on kysytty aika paljon videoita. Että, periaatteessa valtaosat niistä kesteistä, mitä siinä pelissä on, niin nehän voi uudelleen pelata. Ja periaatteessa voisin harkita kyllä ihan sellaista, että voisin niin kuin lähteä sitä niin kuin tarinarumpaa sitä niin kuin pyörittää alusta asti niin kuin uudestaan. Et jos siellä on niinku kenelläkään niinku mitään kiinnostusta sieltä, niinku, että käytäisiin vaikka läpi tuolla niinku Warframen noi, niinku, perussette ja muut vastaavaa, että voisin olla ihan mukana siinä. Koska jos ei tämä niinku jollekin vielä aue, niin siis mähän tykkään Warframeista niinku, muun muassa niinku, aivan helvetisti. Se on muun muassa parasta, mitä on tietokonepelimaailmassa tehty sen jälkeen, kun valmiiksi viipaloitu leipä on keksitty,
Ups. No joo. Ja, ja se, mikä minun kun närästää Warframin suhteen, on kyllä ihan älyttömän se, että mun accountihan on tehty joskus silloin niin kuin ihan sen pelin kivikaudella, kun se niin kuin just tuli niin kuin julki. Niin silloin mä en tykännyt sitä pelistä niin kuin yhtään. Mä en kuollaksenikaan muista, mikä se juttu oli. Mun mielestä siinä pelissä oli vain jotain sellaista, mikä on niin kuin aika radikaalistikin erilaista kuin mikä se nykyisellään. Niin niin en sit tykännyt. Ja pelin sit pari vuotta aukeaa. Nyt kun mä oon niin oikeasti tykännyt ja niin grindannut se siihen pisteeseen, sanoisin, että mä oon maksimilevelillä ja niin poispäin. Niin minun niin nakertaa ihan suunnattomasti se, että niin kuin, no, olisin tuonne pitänyt niin olla se joku Ultimate Founder tai mitä ikinä, sit on sanonut, että semmosia leluja, miten muulle ei oo ja muut vastaavat, kun no, ei sit tullut tehneeksi, niin ei sit oo perhana. Ja sit parit kaverit, millä on niin muutamia päiviä vanhemmat, nuoremmat accountit, ja niillä sit on luonnollisesti nää niin hemmetin Founderin pelleilit ja muut vastaavat, niin perhana teidän kanssa, en oo ees kade, oon kade! Niin, no joo. Mut joo, hei, kommentteihin voi laittaa tosta, että ne tehtävät, mitä mä pystyn uudelleen pelaamaan, niin pitäisikö mun lähteä nahoittaa Warframea. Täällä niinku ihan ajatuksen tasolla. Mä luulen, että mulla on kyllä about kaikkea niinku materiaalisin pelissä sen verran, että niinku mikään tehtävä ei pysty muodostumaan silleen miskään ihan hirveäksi jarruksi. Toki mä en myöskään tiedä, että miten paljon noin vaatii, että jos se niin kun on se tehtävä vaikka semmonen, että siinä niin kun rakennetaan niin kun uusi Warframe, että pitääks mun sen tehtävän aikana rakentaa se uudestaan, jos täytyy, niin pitääks mun grindaa ne palikat uudestaan, vai riittääks, että mulla niin kun, älä telkkari jää päälle, että riittääks se, että mulla on jo se frame, niin mä en tiedä, mä en ole oikeastaan ikinä vielä niin kun siinä pelissä tehnyt vanhoja tehtäviä uudestaan. Mä tiedän, että kaikkia niitä ei voi tehdä uudestaan. Valtaosan mun ymmärtääkseni pystyy. Ja no joo, aika näyttää. Mutta kommentteihin Warframein tehtäväkertauksia? Kyllä ei. Ja tää on tätä, kun tätä yrittää toista ruudulla katsoa jotain niin puheenaihetta, niin siitä yhtäkkiä rupeaa tää auto seilaamaan ruudulta kaisalta toiselle. Et tarkkana. Kato, no niin, taas. Hyvä, ettei ollut ketään se toisella kaisalla, ettei tullut kolattua saman tien. Niin kuin, pois minun tieltä, koli. Ei vaan, mutta koska mä pystyn. Mä muuten pidän tauon nyt. No takasin. Mut joo, tuli se mieleen, että kun tässä on kaikista muista peleistä puhuttu niin kun kohtalaisesti älyttömästi, niin ei pidä sillä niin kun huolestua ainakaan niin kun Stardew Valleyn suhteen, että onks meidän hyllyttänyt sen, no en todellakaan ole, että se on pelille semmonen, että sitä mä pelaan niin kun tyyliin maailmanloppuun asti. Se pitäisikö mun pitäis, ennen kuin toi yksi urpa tulee tohon tielle, niin ottaa toi toinen kaista, koska tää kääntyy. Mä ymmärtäis, että mä haluun tänne suuntaan. Eikö vaan? Joo. Tää on jotenkin välillä niin kuin vaikea tulkita toi kartta, mutta se nyt ei hirveesti niin kuin jää kysymysmerkkejä, koska tuo toinen tie jatkaa suoraan, mutta se kiva, että jos tuon karttaan piirtänyt vähän pitemmällä, se jatkuu suoraan, että onko niinku kaikki kaistat, mikä kääntyy tänne päin, vai vaan tämä yksi vai mitä kummaa. Mutta niin, toi Stardew Valley ei ole niinku millään tapaa niinku, poistamassa ohjelmistossa niinku, ainakaan ihan heti tie tai jäämässä tavoittaa mitään, että niinku ihan lepiseen suhteen. Mutta ei vaan niinku tänään niinku oikein ollut virtaa siihen, että mä haluaisin tehdä jotain niinku sellaista, mikä ei edellytä hirveästi ajatustoimintaa ja samalla voisi niinku viestiä kaikkea tämmöistä
kaikkea tätä tyhmää Let's Play-aiheeseen liittyvää eteenpäin. Ja perhana, kun mä äsken söin pienen välipalankin tuossa, niin vaikka eikö se samanteen hampaan väliin ja nyt niinku ahistaa ihan suunnattomasti, kun joku painaa hampaan välissä. Niin kuin, metukka, miksi sinä teet näin? Niin kuin, jälleen niin kuin, yksi hyvä syy niin kuin olla syömättä mitään muuta kuin hyvää pekonia. Pekonia ei jää koskaan hampaan väliin. Pekonia on aina parasta. Ravitsevaa ja terveellistä ja... Joo, en mä tota usko ihan itsekään. Mitkä UFO-valot siellä? Oh no, vain liikennekylttejä. Mä katsoin, että niinku, se on jotain niinku horisontissa paistaa, jotain niinku kirkkaa vihreätä, että niinku, mikä siellä hohtaa. Että yhdistyykö tämä peli jossain vaiheessa tuohon Falloutiin, että siellä on se joku hohtava erämaa, missä noi Deathclawit vaeltaa ja mikään ei ole hyvin. Nää. Katoppa, taas vähän selataan. mikä tää on? Kaisalta toiselle. Tavallaan mun ehkä pitäisi käydä tuolla kylässä, että mä saisin avattua noita kysymysmerkkejä, koska mulla on ehkä sellainen tilanne tässä pelissä, että mä tarvisin uuden konttorin. Aiepa nyt helvetti ohi siitä, niin joink. Niin sitä pääsee ohittamaan nää. Niin, että mä tarvisin uuden konttorin, että mä saisin lisää palkollisia. Ja se, että mä saan lisää palkollisia, ne vaatii uuden konttorin. Tällä niin kuin kehäpäätelmä. Mut joo, tällä kertaa kun mulla on toi, onko se 4 vai 5 palkollista, niin se on se tämänkeinen maksimimäärä, minkä mä pystyn saamaan. Elikkä mun tarvis löytää jostain niin uusi konttoritila ja ostaa se, ja sen jälkeen ruveta takomaan sinne uusia veitikoita. Että niin kun maailmahan ei ole valmis ennen kuin koko valtakunta, tai siis koko minun valtakuntani, eli siis koko Eurooppa. Kaikki kuljetukset tapahtuu Team Liekkipiirun voimalla ja ja kaikki raha silloin virtaa minun taskuuni. No 45 euroa. No, olihan se kieltämättä aika tyyris ajelu, mutta oh well. Hei, aika hurjaa. 600 kilometriä enää jäljellä. Eihän tässä meidän niinku juuri minkäänlaista ole vielä. Se on niinku, mitä, parikymmentä minuuttia. Madness. Bram, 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 bram. Noin. Mulla oli varmaan tossa joku muukin hyvä idea niinku jostain Let's Play-hutuista. Sanotakoon, että olen miettinyt muun muassa sitä Deadpool-peliä. Mut siinä pelissä on sitä niin satunnaista dialogia niin helvetisti, että eihän sinne saa samari suunvuoroa ollenkaan. Niin mä oon vähän niin kahden vaiheen sen kanssa, että onko se niin mitään järkeä lähteä se suorittaa, koska yksi on tosiaankin se, että jos mä puhun koko ajan sen niin dialogin päälle, niin onko siinä mitään pointtia. Ja kaksi, se on niitä character action spektakkelipelejä, että mä en ole suoraan sitä mikään ihan hirveän hyvä niissä, että se olisi niinku pakko hoitaa niinku minimivaikeusasolla. Oops. Mutta mä oon pelannut sen kerran läpi itse asiassa viimeisen kenttään asti normaalilla, mutta sen jälkeen se viimeinen kenttä alkoi olla niinku niin järkyttävää syöpää, että mä en enää pärjännyt. Mä en tiedä, onko se niinku vaan se, että se niinku vaikeudessa yhtäkkiä ramppaa ihan älyttömästi, vai onko mä vaan huono, vai molempia. Ja siihen kohtaan mä joudun alentamaan vaikeustasoja, luonnollisestihan se ei pelille käynyt. jos halus vaihtaa vaikeudessa, sen peli piti aloittaa alussa sitten uudestaan. Niinhän mä sitten. Ja pelasin sen sitten taas sillä niinku easy peasyllä alusta sinne loppukenttään asti uudestaan. Ja sanoin, että olisi edelleen ihan hauska kyyti, mutta se, että kun ne samat ketsit on nähnyt jo kerran, niin se, huumoriarvo ei ehkä niin kuin ihan täysin kestänyt sitä. Niin paljon kuin mä Deadpoolista tykkäänkin, mutta ämpyilee, mutta olihan se nyt kyllä ihan kohtalaisen hyvä peli. Varmaankin sillä korvamerkillä, että
niinku yleensäkään diggaa Deadpoolista. Jos niinku Deadpoolista ei niinku tykkää hahmona, niin mä luulen, että se peli on niinku aavistuksen kiristävä pelaa. Koska siis se hahmohan ei ole niinku hetkeäkään hiljaa. Et, se muistaakseni ei mitenkään ihan kauheasti edes toistanut samoja fraaseja. Toki tämmöisiä niinku perus throwaway-juttuja, niinku mitä niinku perusvihollisten nakkelu ja tämmöisiä, niin toki niitä tulee muutaman kertaan, mutta sitten niinku keskimmäinen kaikki muu oli niinku kohtalaisen uniikkia. Vai onkohan vaan niinku nostalgialaiset päässä aika kulannut muistot? Mä en ole varma. No, pitää ne ehkä jossain vaiheessa tarkastaa sitäkin. Mut yksi mikä niinku, no siis tää on niinku tää jälleen kerran näitä, se, mitä mä oon miettinyt, mitä voisi ehkä joskus maailmassa ehkä tähän let's playnä, mut jyrkkää ehkä, että tuunko realistukseen koskaan, koska ne on niinku niin himmeitä järkeleitä peleinä, että onks mun mitään järkeä lähteä edes yrittää semmos, kun siinä kestää niinku toista vuotta tällä mun tahdilla niinku suorittaa se. Esimerkiksi kun joku Deus Ex Human Revolution tai Mankind Divided, kumpi nyt hyvänsä, niin koska ne on hiippailupelejä ja hiippailupeleissä mä en niinku pääse yli sitä mun pakottavasta tarpeesta, että mun pitää hiippailla huomaamatta kaikki tilanteet läpi ja kolkkaa aivan kaikki ja kantaa kaikki yhteen isoon pinoon. Niin siis tämän takia näissä peleissä kestää mun kohdalla niinku ihan järkyttävän kauan, että mulla taisi olla ihan vaan sen niin Mankind Dividedin kanssakin, onkohan niin ihan vaan peruspelin läpäisy on joku 80-90 tuntia tällaista, koska mun oli pakko, siis ihan niin pakottava tarve oli vaan se niin kolkata kaikki ja enempi vähempi yhteenpinoa kantaa. En mä ihan kaikki kantanut yhteenpinoa ja kyllä mä sen verran annoin itselleni anteeksi, että niin kun, kun joitakin paikkoja ei vaan voinut sille niin kuskaa niitä vihollisia silleen, että ne olisi saanut hengissä kuskattua jonkun isomman pudotuksen yli tai tälleen, niin mä tyydyn siihen, että niitä niin kuin hillotaan sitten vähän niin kuin sinne tänne. Mulla on sellainen muistikuva, että pääsen sen pelin läpi silleen, että mä en jopa tappanut yhtään ketään. Ja samanhan mä tein tuossa Dishonored 1:n kanssa. Mua jännätti niin kuin ihan käsittämään pahasti se, että sen viimeisen kohtauksen siinä pelissä hoidin, niin ei tullut popannusta achievementia, että et tappanut ketään. Mä olin sille, että voi paskat, kaikkea ne yritin, mutta puihin meni, että what gives, mitä mä tyrin tässä. Sitten saamuuden lopputekstin jälkeen, by the way, et tappanut ketään koko pelin aikana. Jus! Et tällaisia, että niinku yksi syy siihen, minkä takia tommoset niinku ihan himmeet stealth action pelit, niin ei välttämättä ehkä semmosia, mitä mä suosisin edes harkitsee videointimatskuksi. Mut tollen asiassa Stardew Valleyhin. Mikähän jökki menee se oli, niinku yhtäkkiä framerate on noin niinku 3. No, mut joo, yhtäkkiä. Asiassa tommoseen niinku Stardew Valleyin tyylisiin peleihin, mutta se itse asiassa parikin tollaista, mitä mä oon enemmän vahvempi vahingossa niinku kickstartannut kautta poiminut early accessista, että mikähän tossa nyt oli niiden nimet. Mä yritän tässä nyt sentään sen verran suora tie, että voin kurkkaa. My Time at Portia, mikä ja sitten oli Yonder, The Cloudcatcher Chronicles. Ne on karkeasti niin saman tyylisiä, mutta toi Portia oli mun käsittääkseni niin enemmän semmoinen niin halipususimulaatio, ja sitten taas toi Yonder oli käytännössä niin kuin Legend of Zelda, mutta ilman nujakointia. Et siellä on niin enemmän tämmöistä niin kuin seikkailumeininkiä, siinä missä toi Portia oli vaan niinku sitä niinku simulaatiomeininkiä. Toki tää on vaan mun ymmärrys näistä aiheista, kumpaankin mä en oo pelannut mitenkään ihan hirvittävästi ja kumpaankin kokeillut sille niinku ajat sitten. Et nekin vois olla sille niinku ihan videomatskun juttuja enemmän tai myöhemmin. Mun mielestä olisi niinku aavistuksen dorkaa tähän jotain niinku early access videota tavallaan. Koska sit se
peli saattaa niin ykskäs muuttua aika totaalisesti. Ja sitten se niin tahtoo sanoa, että no pitäisikö tämä aloittaa alusta taas, niin se on mun mielestä vähän määllä sähköä. Ja itse asiassa toi niin alusta asti aloittaminen on mun mielestä niin ehkä se niin maailman nuivin juttu, että tuossahan oli toi Warhammer 40 000 Inquisitori Marttyyri, niin mähän olin poiminut sen pelin joskus niin kuin Early Accessissä, ja ihan fine, mä ymmärsin riskistä näin poispäin. Ja Early Access mä tulin hakanneeksi sitä niin kuin joku muutaman kymmentä tuntia. Ja mä tulisin, että tää on ihan ok, mutta tää jää venaamaan kyllä julkaisu. Julkaisupäivä tuli, julkaisupäätsi tuli, ja kaikki oli glorious, glory for the immortal emperor ja niin poispäin. Ja sit noin niin kuin muutama tunti sen julkaisun jälkeen serverit häviää ja seuraava vuorokausi meni niin kuin ilman peliä, se oli, mitä kelettä. Ja siitä tuli ilmoitus, että jouduttiin tekemään resettiä, aloittakaa alusta. Niin siis se oli niin kuin tosi synkätä. Fine, mä olin vasta niin kuin ihan joku 4-5 tuntia ehkä ehtinyt pelaa siihen asti, niin se, että joutuu taas siitä kohtaa ottaa uudestaan, niin katso kaikki ne Samarin dialogit ja välinäyttelyt ja muut vastaavat läpi, niin sentään ne vois skippaa siinä pelissä, mikä on niin aika huikaseva bonus. Et, mikä muuta on noin semmoinen juttu, mitä mä niin en lopeta paukuttamista tästä aiheesta. Nimittäin se, että jos pelissä pitää olla tommoseen niin välinäyteltyjä pätkiä niin cutsceneja tai niin välivideoita tai pitkähköä dialogeja, skippausoptio niihin, aivan kaikkiin. Riippumatta siitä, kuinka rakastunut se devaaja tai käsikirjoittaja on siihen dialogiin, niin skippausoptio. Koska ennen mitä myöhemmin käy kuitenkin niin, että kun se oli peli teknisesti miten hyvä hyvänsä, niin se kaatuu kuitenkin ennen mitä myöhemmin. Johtuu sitten niin kuin pelaajan raudasta tai niin muusta softasta tai mistä ikinä. Niin skippausoptio. Koska se mikään ei niin kuin syletä ihmistä enempää kuin se, että sanotaanko näin, että on joku, sanotaanko vaikka hatussa vetämällä 10-minuuttinen dialogipätkä, mitä ei voi ohittaa. Ja se on just ennen bossiflightista. Ja se bossiflightissa on luonnollisesti haastava. Mitä tapahtuu, kun sä kuolet siinä bossiflightiksessa? No, luonnollisesti palataan edellisen save-pisteensä. No, mitä he edellisen save-pisteen jälkeen taas tapahtuu? Ja sama Saamarin dialogipätkä. Että jos me joudun tämmösiä katsomaan niin jossain kohtaa maailmaa, niin voit olla ihan varma, että mä en niinku koskaan tuu enää palaamassa pelin pariin, koska siis niinku, mä niinku heitän pöydät ympäri ja niinku, tietokoneen ikkunasta ja mitä hyvänsä. Niinku, mä voin kerran istua tuommoiset dialogipätkät läpi. Sen jälkeen skippioptio. Mieluisen skippioptio saa olla jopa niinku ennen, kun se pätkä on edes niinku kertaalleen taisteltu läpi. Ei käydä muuten itse asiassa ihan läpällä tankkaamassa. Menikö me ihan väärään ränniin nyt? Oh no. No taisin mennä muuten ihan väärään ränniin. Menin! Se olisi ollut tuolla toisella puolella se rekkojen tankkiasema. Well done! No ei se mitään on. Mulla on tässä vielä niin kuin 20% akkua, kun löpöä jäljelle. Ei tässä nyt vielä mikään ihan hirveä katastrofi tuu. Itse asiassa katsotaan muuten, missä on seuraava tankkiasema. No sinne ei mitenkään edes hirveän kauaa. Tuohon voisi laittaa itselle tämmöisiä niin kuin tervehenkäisiä muistutuksia, että mä muistan käydä tankkaamassa. Ei silleen siellä niin kuin ihan hirveätä merkitystä nyt kuin sinänsä olisi, koska kyllä mä väitän, että tällä löpöllä mennään ihan niin kuin maaliin asti. Mutta kyllä mä niin joskus maailmassa kuitenkin tuon ajamaan tämän tehtävän jälkeenkin, niin sitten on kiva, kun on lämmin tankki. No siis, no niin, täysi tankki, mutta joo. Voitais kaistaa tuohon ja pörötelläänpä loppuun asti. Tässä on itse asiassa yllättävän vähän enää tätä jäljellä. Tämähän meni tällä niin aika kivuttomasti. Mä en tiedä, mikä tässä pelissä on semmoista, mikä minua kiehtoo. Mä voin niin kun, siis tuntikaupalla vaan katsoa moottoritietä ja niin kun pöristää menemään. Niin kun jopa ihan kaikessa hiljaisuudessa. Tämä peli on niin kun jostain syystä semmoinen, että tämä puhuttelee minua. Se, mitä mä testasin, niin joku oikeasti
joku aika sitten, niin kuin varmaan vuosi sitten, sitä American Truck Simulatoria. Niin tota, ei sekään nyt suoraan sitten huonoa, mutta kyllä tämä niin kuin, Eurooppa on niin kuin, ainakin henkilökohtaisesti niin kuin merkittävästi lähempänä tätä totuutta, että se siellä Area 52 tai 5, mikä ikinä, numeraali, ympäristössä ajaminen, niin kun se on kaikki niin kuin, se on niin kuin silkkaa aavikkoa. Tässä on paljon vaihtelevampaa tämä ympäristö mun mielestä. Ja tota, toki mä en ole mitenkään ihan hirveä sitä American Truck Simulatoria ajanut ja tota, tai pelannut. Niin tota, et mä en osaa siellä niin, niin lopullisella vakaumuksella sanoa, että onko se juttu nyt välttämättä juuri näin, kun mä sen esitän. Koska vaihdan kaistaa, koska tuossa on tota, ihan juurikin tulossa toi huoltari. Mut niin, silleen, että en pysty olemaan sille niinku maailman vakuuttavin tuosta. Anteeksi, miten tää... What? Okei, tänne pitää ajaa joka tapauksessa. Well done. No siinä varmaan taas katkaisi ajatus kyllä niinku ihan järjettömän hyvin. No. Ja jos tällä kertaa mennään sinne naftapysäkille. Mikähän mulla... Ei, mut siinähän on pysäkki vieressä. Miks mä niinku kikkaile mitään tällaista paskaa? Noni, enterillä kiinni. Välilyönnillä laitetaan löpöä tankkiin. No mä sanon varmaan, eikö tuossa kun lähetin liikkeelle, niin mun mielestä mulla oli joku 143 000 tai fyrkkaa, niin nyt mulla on noi vasalit ajanut jo sen verran hilloa, että on niinku 158 tonnia. Jääs! Noni, mainiota. Sitten ei muuta kuin taas juna liikkeelle. Ja motori päin. Et jos sata... Ui, pyrkkele! Luonnollisestikään nämä kaverit ei liiku täällä. Et tota... Could you please? Like... No, luonnollisesti meet ensin siitä, niin... Dun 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 dun. No ne huikase vaan. Tästähän päästään niin kuin hyvin tähän seuraavalle kaistalle. Ihan niin kuin ilman valomerkkejä tai muuta roskaa. Pyh. Oh. Ja sitten oli taas tämmönen hämy, että ei, kyllä se tie menee tähän suuntaan. Tuossa mun mielestä saisi olla niin kuin paremmat markkerit kyllä tuossa niin kuin GPS, että ei tule tämmöisiä niin kuin ihan himmeitä ylläreitä tästä aiheesta. Että, oh, tie hävii alta. Nyt se vaan vaihdet kaistaa. Haist vittu. No joo, vähänpä kaasua siitä ja katoppa, lasista hörppyä. Nyt mua oikeastaan rupee niinku askarut... Ui, paska, tää... Ehdinkö mä ton alta tosta? Kyllä! Aika sikamainen liike liikenteessä, mutta tota... Hei! Se ei pelaa eikä pelkää. Mulla ei oo liikennerangaistuksia päällä. No joo, mut siis oikeesti niinku tollasia liikkeitä ei saisi tehdä liikenteessä. Et jos joku laittaa tommos kohtaa vilkun päälle, niin siis totta helvetissä päästäisin sen sitä ohi, koska muuten se seisoo niinku lopun ikää siinä. Eikä se oo kiva kellekään. Niin kuin oma elinikä ei lyhenne sitä se niin kuin... No, kylläpä se rupesi röyhyttää. Et, oma elinajan odote, tarvitsen sanoa, ei niin kuin muutu siitä suoranaisesti muuta kuin parempaan suuntaan kuin se, että päästän jonkun ohi sellaisen, joka niin kuin tarvii oikeasti sitä kaistaa niin kuin sillä hetkellä. Et jos mä lähden sit, niin kuin tähän malliin sooloille, niin mun keskimääräinen elinajan odote kyllä niin kuin lyhenee merkittävästi, koska mikä liikenneriski?
Villa San Giovanni! Mä en jota, elikkä täältä varmaan kadun päästä varmaankin niin päästään laivaan, mikä kuskaa meidät sen rapakon yli. Kato, mä en täällä aikaisemmin käynytkään, elikkä tää oli edes niinku ihan hyvä kierros, mä annan vilkku päälle. Ja mikä kans parasta, että menkää helvettiin siitä. Mitä sä venaat? Täällä ketään muutakaan ole. Roink, noin. Ja kato, peräkin taipuu vielä ihan hyvin. Madness. Ja sit kieli keskellä suuta ohjataan tänne päin. Tarvitsessa varoa muualta tulevia. Dynk, dynk, dynk. Ei näytä tulevan ketä. No ei sit mene jo pitkäksi tän risteyksen kanssa. Eikä mitään, nää kääntyy melkein paikallaan nää rekat. Mitä mä oikein höntyilen tässä? No niin! 200 kilometriä ja rapia tiellä, ja mä luulen, että tuossa toi rapakon ylitys, niin tota, on jo niinku aika iso osa, että tämähän alkaa olla niinku aika lailla niinku taputeltu tää kierros. Entrata. Mä luulen, että tää entrata tarkoittaa, että mä menen sinne. Toi uskiata on varmaan niinku utfart, ulkopiero, ulostulo, ulostus. Niin tota, joo. Tuolla toi ainakin palaa toi vihreä markkeri sitä, että tohon mun pitäisi mun auto saada. Kiittää alla autostraana. No just siihen metrin päähän. Tänk. Ja... Oh, tästä valitaan se. Mä ajattelin, että miksi mä voin klikkaa tätä kartaa sitä, mutta no, en ole vähänkään käyttänyt enää. Embarke! Mä nyt pannaan käppäri pois päältä ja lähdetään liikkeelle. Messina! Löydetty. Sitten mä yritän hahmottaa, että kusta helvetistä että pääsee ulos. Mä luulen, että tosta. Tässä mikä on ainakin ihan bonus on se, että toisin kuin brittiläin mennessä, niin tässä ei käynyt yhtäkkiä ajokaiset ympäri. Ja mikä on muuten semmoinen juttu, mikä niinku hämmentää minua niinku ihan järjettömästi joka hemmetin kertaa, kun sinne brittiläin joutuu ajamaan tässä pelissä. Mä en ala yhtään mitään, se on ihan järkyttävää, kun sinne ajalla. Joka ikinen kerta niinku sinne mennessä ja sieltä pois tullessa, niin ajaa aina niinku ensimmäistä niinku 100 kilometriä vääräaikaista ja kärjistän. Niin tota... Hyvä, ettei tuu enempiä kolareita. Onks tähän ajokin enempää hevosvoimia? Mulla on tähänkin 600 jotain hevosvoimia ne pata tässä. Ja tietenkin tuntuu, että tää kiihtyy siitä huolimatta aika laiskasti, mutta sitten taas toisaalta montakohan 1000 litraa mulla on tää öljyä tuossa niskassa. Ja tota... Kyllä sekin varmaan... Vaan vaikuttaa johonkin. Mitähän siinä juuri tapahtui? Eikö mulla ollut vihreä valo? Mä en nyt niinku oikein ymmärrä. No joo, hyvä, tosta näkee ton pikkaren. Loistava. Olisi varmaan näkynyt tosta kehä yhtä lailla, mut kun mä nyt halusin hienostella. Älkää painostako mua. Hei, onks mä niinku drag race tässä? Kumpi meistä pukeutuu naisten vaatteeseen lujempaa? Hmm? Oh, punaiset. No. Sinne meni mun hyvä moottoriraivotus niin kuin ihan hukkaa. Tätä pettymyksen määrää. Tää on ihan hyvä, tässä pystyy vaihtamaan näitä kuvakulmia tällä, että näkee jopa vähän, että... miten on liikennevalot käyttäytyy ja niin poispäin. Koska tässä ei nimittäin ollut muuten niin kuin mitään näkökenttää tohon liikennevaloihin. Onpa 50 tohon keskinopeuden rajoittimeen ja sitten laitetaan menemään. Tän tsykä.
Kyllä tässä varmaan voisi hurjastella kovempaakin, mutta mä nyt yritän ensin jollain tapaa käyttäytyä. Ja koska mulla nyt on joka tapauksessa niin ne traffic finesit pois päältä, niin mä voisin periaatteessa ajaa myöskin punaisiin päin. Mut mä nyt... En mä haluu. Mä vaan niinku haluan sen, koska siis nää jotkut tässä tämän tietokoneen ohjaamat autoilet on vaan niin perseessä, että ne välillä vaan ajaa väkisen kylkeen. Niinku omassa suoritumisesta riippumatta. Ja se on semmoinen, mikä niinku suututtaa minun niinku ihan järjettömässä. Ja se taitaa itse asiassa olla juureksi syy, minkä takia mä otin joskus noin pois päältä. Koska mulla lahos latva ihan totaalisesti. Mut se on vaan niinku sääli, että siinä samassa nipussa menee kaikki noin niinku punaiset valot ja muut vastaavat sitten, niin... Se on vähän mälsää. Olisi kivempi, että jos on vähän hienojakaisempi niin asettelu noille, että voisi sanoa, että peltikolorit HV, koska noin tietokonekuskat on syvältä, ja ylinopeus, jyrkkä ehkä, joo, voisi olla ihan päällä olevaa juttu, siis sillä, että tulee ylinopeussakkoja, koska onko tässä touhussa nyt muuten mitään järkeä, koska aina voi muuten ajaa ylinopeutta. Ja sitten noin punaiset valot olisi mun mielestä niin ihan ehdottomasti sellainen, että niissä on niin ainakin huutia. Mut, oh well, peli nyt on tämmönen tällä hetkellä, niin tämän kanssa on nyt elettävä. Ja mä vaan yritän niin sanotusti rooli pelaa parhaani mukaan tätä sen mukaan, että en nyt yritä ajaa punaisia valoja ja yritän välttää peltikolareita, koska niissä tuppaa tulemaan sanktioa tuosta kuljetuksen hintaan, koska sitä on tullut kolhittua ja se on kuulemma paha juttu. Niin kun onpa suppeita toimeksiantajia, niin kun come on nyt, pari kolhua haittaa mitään. Ei öljyä voi kolhia, perkele! Mitä mä painoin? Mennä pois! Juha nyt oli. Toi Samarin kiihdytyskaistalle vetää yllärepysähdykset niin kuin perkele. Toki sieltä tuli se yksi rekka kyllä niin kuin aika kohtalaisen lujaa kyllä rinnalla vasemmalta, että ymmärrän hyvin miksi niin tuli tehtyä, mutta toisaalta on myös ehkä niin, että toi mun oma tilanteen lukeminen oli vaan niin kuin ihan vaan aavistuksen syvältä. Ei se mitään lisää viiniä. No joo, on tässä niin kun viimeiset kilometrit käsillä ja on tässä tullut purettua aika hyvin, että niin kun mikä on tämänhetkinen niin kun nauhoitustila ja näin poispäin ja mitä on todennäköisesti tulossa ja miten ei ole tulossa. Ja, näistä tulevista ja menemistä voi niin ikään laittaa kommenttia siihen videon alle. Luen kyllä luonnollisesti kaiken, en lupa, että vastaan kaikkeen, hyvä jos mihinkään, koska siis helkkarit mä laiska vastaamaan kommentteihin, ellei niissä niin kuin eksplisiittisesti kysytä jotain, mikä niin kuin edellyttää vastaamista, ja nää. Annaanko mä tässä niin kuin liikaa työkaluja teille? Ehkä. Mut siitä taas, artikulointi on vaikeaa, ja varsinkin omien ajatusten muotoilu sanoiksi, enemmän vaikeaa. Oh no, mä oon... Nyt tällä niin kuin aivan väärällä kanssa. Mä tykännyt aina jotain eniten vasemman puolen maista. Oh. Jos tää kerran on tullivapaa tie, niin miksi ne on yleensäkään puomit? Mä en ymmärrä. Panna vähän lisää kaasua, 90. No mut joo, tosiaankin niin vähän niinku iteroidakseni tätä aikaisempia ajatuksia, niin toi Slime Rancheri pitäisi varmaan aloittaa alusta. Life is Strange, se uusi kausi, mitä todennäköisemmin, siis aivan taatu, se tuun pelaamaan sitä. Ja toi Walking Dead. Pitäisi saattaa loppuun asti, mutta siinä on niitä teknisiä ongelmia jostain kumman syystä. Mä en ole vielä keksinyt ratkaisua siihen, mutta pitäisi käydä taas uudestaan tutkimassa. Ja Stardew Valley luonnollisesti mukana, koska helvetin hyvä peli. Tähän muuta. Ja tosiaan toi Clicker Heroes 2, heti kun mä saan sen suikin käsiin, niin mähän laitan sitten niinku streamit käyntiin, että tuli sitä katsomaan kukaan tai ei. Mut
se on semmoinen peli, mitä mä ootan niin kuin kieli pitkällä tässä. Tota, ja yksi mitä mä, niin kuin peleissä, mitä mä ootan niin kuin ihan helvetin pitkällä kielellä, niin Cyberpunk 2077, niin antakaa sen minulle, nyt. Mutta noin niin kuin jo julkaistujen niin kuin teaser-videoiden perusteella, niin se vähän näyttää siltä, että mun pitää päivittää mun peli PC:tä aika ronskisti, että mä saan sen yleensäkään pyörimään. Mutta tota, se on sitten sen ajan murha, se on vielä niin kuin minimissäänkin vuoden päässä, todennäköisesti 2 vuoden päässä, voi olla 3 tai enemmän. Että tota, sinänsä mikään kiirehän mulla ei ole. Mutta se on kyllä semmoinen niin merkkipaalu, että sit kun se tulee, niin sit sitä lukkiutuu huoneeseen ja pelaa ihan perkeleesti. Että tota, mulla on semmoinen kova luottamus siihen, että se tota, ui helvettiä, miksi sä teet noin? Oh, siellä on ruuhkaa eessä. No mitä paskaa tää nyt on? No, mut joo. Yhtä kaikki, niin tota, se 2077 Cyberpunkki, se on niin kun, ulkoasultaan ja teemaltaan niin kun, juuri sitä, mitä mä niin kun, haluan kaikkien eniten mun tietokonepeleitä. Se on sitä niin kun, neonväreillä koristeltua kasariteemaista alternative future, niin kyllä! Kyllä, ihan kauhea kiimatippa. Haluan, minä tahdon, minä toivon. Please be good. Joo. No, mitäs meillä on jäljellä? Alle 100 kilometriä. Tää nyt vähän niinku matelee ihan järkyttävästi. Ilmeisesti koko maailma on nyt menossa sinne Saamaren Italian nokkaa kohti. Miksi? Miksi te olette kaikki menossa sinne? Ei teillä kellään ole kuormaa edes sinne. Onko sieltä niin, niin hirveä trafiikki niin sieltä päin poispäin, että sinne pitää niin tuoda tyhjiä rekkoja, että saa kannettua niin roinaa poispäin sieltä? Todennäköisesti. Mutta missä sinne niin tulee roinaa? Voisin veikkaa, että niin laiva on Ranskasta, kyssari, Afrikasta. Mulla ei mitään havaintoa, mitä vientituotteita niin Ranskalla ja Afrikalla on. Niin Afrikka ei ole maa, mutta mä nyt vähän niin yleistän tässä kohtaa. Metka. No mut mikäpä tässä, tää alkaa kyllä kieltämättä niin kuin aika välimerellistä tää maastossa. Hyvinhän se muutui siitä niin kuin germaanisista vuorensolista ja tosi tota tämmöistä niin kuin rehevistä laaksoista. Et, tota, kyllä tässä niin kuin aika sen niin kuin hyvä tai ilmastonvaihdos kyllä niin kuin ilmenee kyllä, että, mutta se on semmoinen, että niin kyllä se niin kuin yhtäkkiä rupaa aattelemaan, niin ei sitä niin kuin huomaa. Se tapahtuu niin kuin niin hissukseen, mikä on tavallaan niin kuin aika siisti. Niinhän se varmaan tapahtuu oikeastikin. Jyrkkä ehkä. En mä oikein usko, että sinne niin kuin missä on sen metrin tarkkaa rajaa, että niin kuin tästä kohtaa alkaa 6 metriä ja tästä kohtaa alkaa palmut. Älä lyö sillä puomilla. Kerran tuommoinen härveli ei lyönyt minulle nyt tämän puomilla. Ja sitten kun se osuu tuohon peräkääröön, niin tämä koko auto heittää voltteja. Mitä helvettiä? Soitan sille torveen, koska siis mitä helvettiä oli juuri tuo. No, olisin sinne varmaan tullut pientä niin kuin tööttäilykränää, että joku tulee vasemmalta, mutta se tulee vasemmalta! Ei niillä voi olla mitään niin kuin etuajo-oikeutta. Mä en suostu uskomaan sellaista, niin kuin edes Italiassa. Oh no. Mun pitää varmaan olla tuolla Palermon linjalla, koska toi toinen menee tonne minne ikinä. Ei tossa näemme mitään hirveätä kriisiä olisi ollut muutenkaan. Oh well. No, mutta yhtä kaikki, koska tässä kuitenkin mennään pitkä päätyy sinne ihan Italian nokkaan, niin mun on kaikista turvallisen todennäköisesti kuitenkin pysyä tässä vasemmalla. Koska tästä ei niin kuin ihan hirveästi pysty olemaan mitään niin kuin erkaneviteitä oikealle enää, koska minne se enää menesi? Niinku rapakan yli uudestaan sinne niinku muualle Italiaan. No! Eikä hänellä niinku ihan vaan muutama rapakon ylityspaikka tossa. Ja tota, kyllä nyt mennään niinku Palermon kinkkua kuittaamaan, kokeilemaan.
Wait, what? Hyvä, siellä ei ollut ketään tiellä. Loistavaa. Mikä tää juttu, että pitää tämmönen niin kuin maailman niin kuin nuivin mutka tehdä? Tarviiks mun? Tarvii. No tämähän nyt oli niinku jarru. Körö. No mut hei, viimeiset 500 kilometriä, mehän ollaan niinku ihan maalissa asti jo, että se 2300 kilometriä tuntuu niinku alkuun jotain ihan järjettömältä se satsilta ja onhan tässä niin kun, nyt puolitoista tuntia jo körötelty sit sen niin kun, viimeisen katkon, mikä oli, olisiko ollut jossain niin kun 1900 kilometrin kohdalla, siis silloin kun oli jäljellä 1900-1800 sillä tontilla. Jyrkkä ehkä, mutta editoja minä tietää sen paremmin. Ja en edes kato, tuleeko sitä vasemmat ketään. Nyt mennään niin kun, isomman oikeudella, koska mä olin niin gonahtanut tähän ajamiseen, että mä monta kertaa sanoin, että tykkään tässä pelissä, mutta sit mä niinku välillä tein siihen kummallisiin gonahduksiin. Ja täytyy muuten sanoa, että hito mä diggaan tässä miljoista täällä. Tää on ihan tosi makeet. Tää on niinku yhtäkkiä niinku ihan tää niinku Välimeren palmut ja muut vastaavat. Niinku, I like. No siis mä diggaan miltä se näyttää. Mä en oikeesti välttämättä diggaas olla täällä, koska mä en niin kun, oo ollenkaan semmoista ihmiskuntaa, mikä tykkää lämpimästä ilmastosta. Ja mun mielestä on niin kun, paljon kivempi silloin, kun on silleen snaristi jopa aavistuksen kylmä. Niin sit se on se, että silloin voi niin kun, pukeutua käytännössä ihan miten haluaa ja aina on mukavaa. Kun taas niin kun, kuumalla, että on pukeutuu miten hyvässä, niin aina on pallit hiessä. Niin näin. Tuo oli joku kysymysmerkki GSM. Hyvä, saadaan se auki. Jos olisi tällainen... Mä luulen, että se on kuitenkin joku ihme merkkikorjaa monella autoille tai joku autovendori. Jyrkkä ehkä. Mutta jos olisi niin kuin vahingossakaan bisnestilaa, minkä voi ostaa, niin... Täytyy sanoa, että niin kuin kiihotun valtavasti. Koska mä tarviin sellaisen. Et se on sinänsä ihan sama, missä ne mun bisnestilat on. Sinänsä. Tai en mä ymmärtänyt, että niille ei niinku suoranaisesti ole sen sijainnan kannalta niinku hirveätä merkitystä. Mutta olennaisin juttu on kuitenkin se, että mä tarviin sellaisen. Mä annan vähän lisää hönkää, että ehditään tänään perillekin, koska mulla alkaa kurkkuu kuivaa jo siihen malliin. Alkaa tässä pari tuntia puhuttu. Tik yeah. Tähän peliin pitäisi tulla niinku lähiaikana joku Baltian maita lisät niinku Eesti ja tällaisia. Et siinä mun ymmärtääkseen pitäisi olla myös olisiko Suomeakin mukana, koska siinä aikaisemmassa mikä oli toi Skandinaavia, niin siinä ei ollut Suomeen mukana, koska noin niinku se on Renukka. Voi paska, mä en halunnut mitään Renaultin merkkimyymälää. Tiedätkö mihin voit kun työntää Renaultes? Oh, eikä se muuten tuo junia. Oh no! Mene pois! Se tulee mun turilla kuitenkin juna. Hyvä. Ne kääntyvät muualle. Hyvä. Sitten mä voin tästä ottaa niin aika liberaalin tavan ajaa, mikä ton liikenneympyrän läpi. Tohonko? Mutta se on portti kiinni. Aukeeko tää, kun mä käännyn päin? Aukee, hyvä. Donk. Välilyöntiä ja sit tohon parkkaamiseen mä en usko, koska mä en ihan rehellisestikään, mä en osaa pakettaa näiden perävaunien kanssa. Toisin sanoen mä otan toi niinku seuraavaksi paras vaihtoehto, mikä on tonne taakse ajaminen ja suoraan ruutuun. No mitä helvettiä?
Sen näemme jäi kanittamaan toi... No mitä helvettiä? Noin, noin, käänny. Noin. Tuota, sitten tuli ihan hirveätä penalttia sen lastin kolhimisen suhteen. Mä otin ehkä vähän sen turhan optimistisen aloituskulman siihen tänne parkkialueelle pääsyyn. Missä se on? Tossa ihan nenän eessä. Elikkä otan tää kuvakulma. Tästä me todennäköisesti saatan parkattua paikalleen. Ja nyt alkaa tää ihan eeppinen sormibaletti näppäimillä. Tota, kyllä tää tästä suoristuu. Ai vitsi kuule. Tarpeeksi lähellä. Mä olisikö se kaks parkkaa. Tuleeks leveliä? Tulee niin, et kohisee kuulkaa. Nyt mä saan valita itselleni skillipointin. On mulla tässä nyt muutamia näitä eco-driving. Kuka tarvii jotain niin bensa-ekonomiaa, että niin maailma on tulossa kohta kuitenkin öljykriisin takia, niin kiviäkin kinostaa. Niin tota, se olisi niin viimeinen, millä mä rupean hienostelemaan näitä juttuja. Mutta tota, otetaan tossa nyt vaikka tota, just in time deliveries. Että tota, niissä saisi enemmän fyrkkaa ennemmin tai myöhemmin. Tuntuu hyvältä. Apple. Ja hei. Sen mittainen se. Mä ajoin tämän niin kuin ihan helvetin pitkän reissin tässä. Ja ne, jotka jaksoivat pysytellä niin kuin videon loppuun asti, niin propsit teille. Tämä oli varmastikin niin kuin, kohtalainen koettelemus. Mutta tota, tämä on sellainen peli, missä mä diggaan. Ja mä tiedän, haluaisin tehdä tässä videoita useamminkin, mutta tämä on semmoinen, että niin kuin mitä sanomista mä keksin koko tommoisen niin kuin parin tunnin ajon ajaksi. Toki voisi ajaa jotain lyhyempääkin, mutta miksi? Koska niistä ei saa niin hyvin rahaa. Ja niistä ei pääse ajamaan tarpeeksi. Ne ei tyydytä mun alkukanteisia intohimojani. No joo. Mut joo, tuossa videon aikana tuli puhuttua kaikkea niin kuin diibadaabaa noista tulevista pelailuista ja semmoista, niin kuin, mistä voisi niin kuin, ottaa niin kuin, pientä inputtiikin vastaan ja näin poispäin. Niin tota, kuunnelkaa sanottavani ja laittakaa inputtia siihen videon alle. Ja joo, seuraava kertaan. Minä olen Malikasi 2. Tämä on Eurotrack Simulator ja tämä oli tämmöinen niin kuin, hurja parin tunnin rykäsy Berliinistä. Jonnekin aika syvälle Italiaan. Joo, seuraava kerta. Tilulei.